Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Odota ihmettä -kiertueen Lahden tapahtumaan. Voitko antaa itsellesi tervetuloa aplodit? Samalla me toivotetaan myöskin TV7:n pääkanavan katsojat tervetuloa suoraan lähetykseen. Eiköhän toivoteta heidätkin tervetulleeksi suuri aplodeihin. Me lähdettiin keskiviikkona liikkeelle tuolta Kuopiosta. Sieltä jatkettiin matkaa Joensuuhun. Eilen meillä oli voimallinen ilta Lappeenrannassa ja tänään me ollaan täällä Lahdessa. Ja huomenna tämä kiertue jatkuu vielä Helsinkiin. Love Story-seurakunnassa ollaan kello 16. Läkkisepän katu 3 on osoite, joten tervetuloa huomenna vielä myöskin mukaan tänne kiertueelle, kiertueen viimeiseen kokoukseen. Ja Jumala on toiminut tämän kiertueen aikana voimallisesti, näin voisin sanoa. Me tullaan kuulemaan tässä kohta lisää, mitä kaikkea on tapahtunut. Mutta ihan tähän alkuun mä pyytäisin paikallisen seurakunnan pastoria Miko Puustellia tulemaan tänne lavalle myöskin toivottamaan meidät tervetulleeksi ja johdattamaan meitä tässä kokouksen alkuun. Joten Miko, raikuvia aplodien saattelemana, tervetuloa. Kiitos Jarno. Yes. Kiitos taivaan Isä siitä, että me saadaan olla sun poikasi Jeesuksen nimessä kokoontuneet yhteen ja me saadaan odottaa suuria, saamme odottaa ihmeitä tänään, koska täällä tapahtuu asioita, jotka kirkastaa Jeesuksen nimeä. Herra, me kiitetään jokaisesta, joka tänään antaa täällä paikan päällä elämänsä Jeesukselle. Kiitetään jokaisesta, joka pelastuu sinne kotisohvalle ja me kiitetään, että tästä tulee kokonaisuudessa aivan huikean mahtava ilta. Me kiitetään kaikesta sun hyvyydestä, sun läheisyydestä ja läsnäolosta ja annetaan täysi vapaus sinulle, Pyhä Henki, johtaa näitä tilanteita alusta loppuun saakka. Ja kiitos Jeesus, että moni myös paranee. Joku paranee nyt jo Jeesuksen nimessä. Ota vastaan. Halleluja. Jees, täällä saa missä vaiheessa vaan ottaa vastaan terveyttä ja Jumalan hyvyyttä. Kiitos, että täytät meitä Jumalan rakkaudella ja vapautat meitä suloiseen Jumalan lapsen vapauteen. Ja erityisesti haluamme vielä oikein julistaa ja siunata myös Tommi Liljaa, joka tulee tänään palvelemaan sanassa. Ja Herra, kaikki täällä, mitä tapahtuu, niin anna niiden kirkastaa Jeesus sun nimeä. Ja me kaikki saadaan olla siunattuja nimessä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen ja Jumalan kanssa sanoo. Amen. Ja siellä kotisohvalla Jumalan kanssa sanoo meidän kanssa. Amen. Jes, pakko sanoa, meillä on niin huikean mahtava viikko ollut. Meillä on tämmöinen Se löytyi -mediamissio menossa, niin kuin varmaan kaikki tietää, ja mekin ollaan kääntöpiiri seurakunnassa panostettu erityisesti tällä viikolla, ja meillä oli kaiken kansan soppajuhla viime keskiviikkona, ja tavoitettiin hyvällä sanomalla paljon ihmisiä, ja torstaina meillä aukesi tämmöinen kristittyjen yhteinen kahvila tuossa kauppakeskuksessa, kauppakeskustriossa. Eilen meillä oli nuorten ilta, ja tänään meillä on Odota ihmettä -tapahtuma. Ja huomenna sitten meillä on poliisi saarnaamassa, Ville Pitkänen paikalla. Tervetuloa näihin tuleviinkin tilaisuuksiin mukaan. Meillä on joka sunnuntai täällä kääntöpiirin seurakunnassa kello 16 celebraatio. Olisi tosi kiva nähdä sua myös huomenna. Toki ymmärrä, jos jotkut lähtee Helsinkiin, sekin on toisiksi paras vaihtoehto. Aina täytyy vähän vetää kotiinpäin. Minkä takia nämä tapahtumat on niin mahtavia? Ei sen takia, että me pelkästään kokoonnumme täällä seinien sisäpuolella. Muun muassa tänään moni lahtelainen on saanut antaa elämänsä Jeesukselle. Otetaan lyhyt todistus. Voitko Jussi tulla tänne? Ystäväni Jussi Koivusaari, joka kuuluu myös tähän meidän kääntisjengiin. Niin tuossa oli juttelemassa, itse asiassa oli 3 ihmistä ja siellä oli tämmöiset sisarukset, Maria ja Anne. Tämmöiset siskokset, jotka muuten näytti ihan, ne oli ihan siskoksen näköisiäkin, ihan samannäköisiä. Niin kuin mekin. Kaksi iskän poika. Jees, saman isän poikia. Niin aloin sitten kertomaan Jeesuksesta heille ja Jussi tuli sitten siihen ja tämä toinen näistä siskoksista alkoi kertomaan, että hän on sitten istunut siellä ja siellä vankilassa ja sitten Jussi sanoi, että mä sanoin sille, että mä vein eilen just yhden ihmisen sinne samaan vankilaan, missä sä oot istunut, ja se rupesi ihmettelemään, että miten tää voi olla mahdollista. Ja että voiko tää olla niinku sattuma, ja Miko jotenkin sanoi sille, että ei ole. Ja se juttu jatkuu vaan niin, että mä sanoin niille, tai Herra nosti sydämelle, että sanon niille, että ymmärrättekö, että se vankila ei ole mikään Kylmäkoski tai
tai se ei ole mikään niinku kakola, vaan se on niinku sydän. Ja jaoin niille sitä, niinku mitä voi olla, kun sydän on vangittu ja kuka Herra voi sen niinku avata. Ja loppujen lopuksi Miko kysyi, että haluaako antaa elämänsä Jeesukselle, ja kummankin halusi antaa. Ja siinä saatiin niinku rukoilla heidän synnit anteeksi. Ja he niinku muutti niinku pimeydestä valoon siinä. Se oli aika makea kokemus. Oli, ja sitten mua siunasi ihan älyttävästi, kun pastori Jarno toi kassillisen, toi karkkeja siihen. Tuli just siihen valtavassa voitelussa Pyhän Hengen johdattamana, toi vielä ison läjän karkkia sinne juuri uskoon tulleelle. Että tosi tärkeää, että me ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja tänään useampi antoi elämänsä Jeesukselle. Ja se on mahtavaa. Tätä tekee Jeesus, mutta ole tervetullut sydämellisesti. Hienoa, että tulit tänne paikan päälle. Ja Jarno vie tästä tilanteita eteenpäin. Ole hyvä. Kiitos, Miko, näistä tervetuloa sanoista. Nyt me saadaan kuulla, mitä tässä viikon aikana on täällä jo tapahtunut. Meillä on mahtava evankelista, voisi sanoa oikein voideltu julistaja myöskin, ja tommoinen innokas tuolla kaduille, ja voimakas niin kuin puhuttelemaan nuorisoa. Toista me ollaan vähän tämmöisiä, voisiko sanoa, ei niin nuorekkaita, mutta Joonas on edelleen nuori ja nuorekas, ja hänellä on hyvä tapa puhutella nuoria. Muun muassa mitä eilen tapahtui ja mitä ylipäätään koko viikon aikana on tapahtunut, niin Joonas, tuu kertoo nyt meille ja annetaan Joonaksellekin aplodit. Jos te annatte mulle tommoset aplodit, niin annetaan uudet aplodit Jeesukselle. Woo! Jesus! Koska Jeesus elää. Jeesus ei ole mikään oppi. Jeesus ei ole vaan joku uskonnollinen hahmo, joka antoi hyviä vinkkejä. Jeesus meni ristille. Jeesus vuoratti verensä. Jeesus maksoi lunnat sun ja mun puolesta, jotta me saataisiin syntyä uudesti Jumalan lapsiksi. Ja hän antaa Pyhän Hengen jokaiselle. Se ei ole vaan sitä, että mä käyn kirkossa istumassa ja mä vähän laulan virsiä ja sit mä yritän olla parempi. Se antaa Pyhän Hengen jokaiselle. Ilman Pyhää Henkeä kristinusko on vaan uskonto muiden seassa. Mutta Pyhän Hengen kanssa tapahtuu aika jänniä ja siistejä juttuja. Pyhän Hengen avulla Jeesus heräsi kuolleista. Pyhän Hengen avulla apostolit meni ympäriinsä ja apostoleiden varjon kautta jengi hyppäsi paareilta ylös. Ja se sama Pyhä Henki on täällä nyt. Ja se sama Pyhä Henki on toiminut läpi viikon. Me mentiin ensimmäisenä päivänä Kuopioon. Mä ajattelin viime vuonna, kun meillä oli kiertue, niin me jalkauduttiin kaduille sillä, että me mentiin tiimeissä kohtamaan yksitellen ihmisiä. Mutta mä ajattelin, että tänä vuonna pitää tehdä jotain toisin. Ja me otettiin kovaääninen. Ja mentiin kovaääniselle julistaa evankeliumia keskelle aukeita paikkoja. Ja me mentiin Kuopioon ekana päivänä ja me alettiin julistamaan. Me alettiin puhumaan, me todistettiin ja kerrottiin kokouksesta ja ihmiset kuvas välillä, että ei vitsi mitä pellejä, ja toiset naureskeli, että vitsi noin sekaisin noi tyypit, ja jotkut julisti saatanaa meille, mutta meitä ei kiinnostanut, koska minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Evankeliumi on hyvät uutiset siitä, että Jeesus maksoi jo kaiken ristillä, että me julistettiin, me kerrottiin ihmiselle, ja mä tiedän sen, että kun me puhutaan Jumalan sanaa, niin se jää sinne, se tekee jotain siellä, ja ihmisiä tuli jo heti alussa meidän luokse, pyysi rukousta itkien, että voitteko te rukoilla meidän puolesta. Ja me kerrottiin, me julistettiin, ei mitään sen isompaa, mutta sitten lopussa me oltiin lähes pois. Ja mä katsoin, että siinä oli sellainen kaveri, jolla oli kaulatatuoinnit ja selvästi käynyt samanlaista elämää kuin meikäläinen. Ja mä menin puhumaan sille ja mä kerroin sille, mitä mulle on käynyt, miten Jumala herätti mut kuolleesta 8 vuotta sitten ja vapautti mut monista addiktioista ja ongelmista ja sitten se puhui siinä, että hän on kyllä tosi vakavasti miettinyt näitä asioita. No, mä kerron sille evankeliumi, mutta sitten mä sanoin silleen, että nyt on semmoinen homma, että sä oot kuullut evankeliumi. Mitä sä aiot tehdä sille? Aioksä seurata Jeesusta sun koko elämällä vai aioksä jättää sen hyvän vinkin varaa? Ja mä kerron sille tosi tiukasti, että välillä Jeesuksen seuraaminen on ihan täyttä helvettiä. Elämä tapahtuu ja ollaan nyt ihan rehellisiä. Me lähdettiin seuraamaan Jeesusta. Ja se ei ole aina semmoista, wuhuu, fasaadia, hallelujaa. Välillä se on ihan täyttä helvettiä. Mutta meillä on joku, johon me turvataan, ja se on Jeesus. Ja jos me mennään tuonne kaduille kertomaan ihmisille, hei, tota vaan Jeesus vastaan, niin kaikki on paremmin, kaikki on hyvin, kaikki ongelmat hävii, sulla ei ole enää huonoja päiviä, niin sä oikeastaan valehtelet niille. Sä teet karhun palveluksen niille. Meidän pitää olla aitoja ja rehellisiä. No mä kerroin sen sille, ja se sanoi, että ehkä pitää tehdä muutoksia, ja se antoi elämänsä Jeesukselle. Se tunti Jumalan voiman, se alkoi manifestoitua demoneista, ja toivottavasti sillä oli parempi elämä.
se tekee sen oman päätöksen sen jälkeen. Kuopiosta me mentiin Joensuuhun. Siellä ei tapahtunut paljoakaan. Joensuu oli mielenkiintoinen paikka. Lähettäkää paljon Jumalan ihmisiä Joensuuhun. Joensuulle Jumalan siunausta, mutta me tarvitaan sinne evankeliumiin. Sitten me mentiin Lappeenrantaan. Ai Lappeenranta. Ihana paikka. Lappeenranta oli selvästi valmisteltu. Se oli upea maaperä. Me mentiin sinne. Meillä oli hyvä tiimi siellä. Me menin juttelemaan semmoiselle nuorille ja vähän keskustelin siinä ja puhuin semmoista kadunkieltä niille, niin kuin Jarno sanoi, että mä saatan näyttää vanhalta, mutta musta on semmoinen pieni Z-sukupolvelainen sisällä. Mä puhun sitä TikTok-kieltä ja juttelin niille ja sitten mä kysyin niiltä, että ootteko te koskaan kokenut mitään yliluonnollista? Ja mulla on semmoinen tapa, että jos mä meen kertoa hyviä uutisia, niin mulla on semmoinen henkilö, jonka kanssa mä toimin yhteistyössä ja sen tyypin nimi on Pyhä Henki. Ja jos mä kerron jotain, niin se on ihan ok, mutta jos Pyhä Henki koskettaa ja kertoo jotain, mä voin sanoa, että se on parempi evankelista kuin me kaikki yhteensä. Ja mä kerroin niille, että hei, mä tunnen tämmöisen Pyhän Hengen. Ja tää ei ole manipulointia, te voitte, joku voi miettiä, miten sä tollain teet. Mä toimin yhteistyössä Pyhän Hengen kanssa, Pyhä Henki on henkilö. Mä kerroin niille, että haluatteko te tuntea Jumalan voiman? Joo, halutaan. Mä okei, anna mä rukoilen. Ja mä rukoilin, Pyhä Henki, kosketa tätä rakasta lasta, kosketa tätä tyttöä, kosketa tätä poikaa. Ja sitten on yhtäkkiä, mitä tapahtuu, mutta eikö se ole siistiä? Sä tunnet semmoisen rauhan menee läpi, no joo, mulla tuli ihan sikakuuma. Ja sitten mä aloin toimia Pyhän Henkin kanssa. Mä et, Pyhä Henki, jos mä näen vaikka itsemurha-ajatuksia, Pyhä Henki näyttää, mutta Jeesuksen nimessä mä pyydän Pyhä Henki, että sä parannat kaikki itsemurha-ajatukset. Jeesuksen nimessä mä murran kaikki kuolemaan johtavat ajatukset, jokaisen kirouksen, jokaisen kahleen. Ja tässä me voidaan käyttää semmoista ennalta opittua ajatusta. Me tiedetään, mitä nuoret tekee. Me tiedetään, että varmaan jokainen nuori on pornokoukussa. Jokainen nuori on todennäköisesti tarotkortteja pelleillyt niiden kanssa. Et jäs missä noituudessa ja pimeydessä. Murretaan niitä. Sitten noin, mistä sä tiesit noin? No hei, mä katoin Googlesta. Ei tarvi olla velho ymmärtääkseen. Ei tarvi olla superhengellinen ihminen ymmärtääkseen. Mutta mä kohtaan sitä ihmistä. Mä kohtaan sitä ihmistä rakkaudella, koska mä en halua käännyttää ketään, vaan mä haluan, että se lapsi ja nuori kokee Jeesuksen. Mä haluan, että se kohtaa sen sama Jeesuksen, joka herätti mut kuolleista. Se sama Jeesus, joka kuoli ristillä. Ja ne lapset tuli kerta toisensa jälkeen, että hei, mene ton luokse, se rukoilee sun puolesta. Mä en tiedä, mitä se tekee, mutta se tietää susta kaikki nuo jutut. Ja sit mä kerroin sinille niitä juttuja, mä sain tiedon sanoja, mä sain profetioita, mä rukoilin, ne alkoi itkemään siinä. 30 nuorta tuli kerta toisensa perään, vaan rukoiltavaksi siihen. Ja Jumala toimi tosi voimakkaasti. Halleluja! Mä en mene tonne vaan kertomaan jotain hyvää oppia, vaan mä menen sinne, että saan kohdata Jumalan voiman. Koska evankeliumi on Jumalan voima ja siellä, missä julistetaan Jeesusta ristiin naulittuna, lihaksi tulleena Jumalan poikana, siellä myös Pyhä Henki tuoi toimia. Sitten yksi todistus vielä. Täällä oli Lahdessa tapahtu tänään juttui huomenna Helsingissä, mutta jotkut saattaa tietää, että mä teen TikTokia. Mulla on täällä upea veli Janne, joka myös tekee TikTokia. Ja mulle tuli tänä aamulla ihan huikea viesti. Joku mies laittoi mulle viestin, että mä oon viikon ajan herännyt 4:30. Joka aamu, joka yö. Mä oon ensimmäisen ottanut puhelimen käteen ja katsonut TikTokia ja sun video on tullut sieltä vastaan. Ja sun videoissa on jotain, mä en tiedä mitä, mutta mä en jaksa mun elämää enää ja mä haluun tulla uskoon. Aita, amen. Äsken Helsingistä tänne ajaessa mä puhuin sen kanssa tunnin puhelimessa. Mä kerroin sille evankeliumin, mä kerroin sille just niin kuin se Raamatussa on. Tässä on ehdot. Sanat sun koko elämä Jeesukselle, seuraat Jumalaa kaikella mitä sulla on ja annat Jumalan omistukseen kaiken mitä sulla on. Jos nämä ehdot täyttyy, niin uuden liiton 4 lupausta astuu voimaan. Susta tulee Jumalan lapsi, sä saat taivaallisen passin, sä saat Pyhän Hengen ja sä saat kaikki synnit anteeksi, eikä niitä enää muistella. Jos nämä täyttyy, niin kiinnostaako? Tässä olisi tämmöinen diili. No just äsken tuossa pihalla vielä ennen, niin se sit antoi elämänsä Jeesukselle. Uudesti synty, tunsi sen Jumalan rakkauden ja läsnäolon. Halleluja. Ja nyt mä sanon jokaiselle teille. Alkakaa tekemään mediaa viestiä, alkakaa todistaa Jeesuksesta, alkakaa puhumaan. Herätys on täällä. Ihmiset on nälkäisiä Jumalalle. Suomi ei ole vielä menetetty. Suomi ei ole liian sekularisoitunut. Jeesus toimii, Jeesus parantaa. Ja jos sä tänään koet täällä, jos sä tulit tänne tänään ja sä tunnet Jumalan voiman, niin kun sä lähdet tuosta ulos, älä pidä sitä itselläsi, vaan vie se eteenpäin.
kaikella sillä rohkeudella ja rakkaudella, niin me saadaan suomalaiset yhdessä Suomi Jeesukselle. Aamen. Ja nyt aletaan bailaamaan. Aamen. Täytyy veli Joonasta vähän täydentää ja korjata yksi juttu. Nimittäin Joonas sanoi äsken, että Joensuussa ei tapahtunut paljoakaan mitään. Korjataan sen verran, että Joensuussa kadulla ei tapahtunut paljoakaan mitään, mutta itse kokouksessa kyllä tapahtui. Siellä nimittäin yli 10 ihmistä nosti käteensä ja halusi vastaanottaa Jeesuksen pelastajana. Se on mun mielestä aika iso juttu. Se, mitä muuta siellä tapahtui, niin sen kokouksen aikana, siellä oli eräs naishenkilö, hän tuli heti sen kokouksen jälkeen kertomaan ja todistamaan siitä, että hän oli tullut siihen kokoukseen vakavan selkäsairauden kanssa, jonka nimeä nyt en muista, koska se oli joku vaikea latinalainen nimi sillä sairaudella, ja se oli vaivannut häntä pitkä aikaa, ja oli niin vaikea, että hänellä oli epäilystä, että voiko hän edes tulla sinne kokoukseen. Mutta sen kokouksen aikana se kipu, mikä hänellä oli, oli pikkuhiljaa lähtenyt, ja kokouksen loputtua sitä kipu ei ollut enää ollenkaan. Hän oli parantunut täysin. No voi sille antaa aplodit, kyllä. Samoin siellä oli toinen tämmöinen tilanne. Siellä oli tyttö, jonka oli tarkoitus mennä leikkaukseen, ja hänen sormi ei liikkunut. Ja hänen äiti laittoi tuon kokouksen jälkeen viestin, että ei tarvitse mennä leikkaukseen, tytön sormi toimii normaalisti. Että kyllä Jumala siellä Joensuussakin toimii. Itse asiassa Joensuun kokouksesta on tullut tähän asti eniten palautetta, että tulkaa uudestaan Joensuuhun. Tämä oli ihan ihmeellistä, mitä siellä tapahtui. Amen. Eikö se ole ihan hyvä korjaus? Hyviä asioita tapahtuu. Nyt sinne TV-porukalle kerron, että meidän TV-katsojat menee kuulemaan joitakin tiedotteita, ja me täällä paikan päälläkin saadaan tiedotteita ennen kuin me aletaan ylistää ihan just. Meillä on tuo... Toivo parantumisestani palautui, selkäni parani, kasvain hävisi, eturauhas syöpä on poissa. Minä olen Herra sinun parantajasi -kirja on saanut valtavasti palautetta siitä, kuinka Jumala on toiminut kirjan kautta, tuoden toivoa, tuoden parantumista ja vapautumista. Kirja on saatavilla myöskin äänikirjana. Voit tilata sen elävätvirrat.fi osoitteesta tai TV7 kaupasta. Terveydenhuoltoalalla on menossa, niin toteutuu juuri niin kuin se oli tänne kirjoitettu jo yli 3 vuotta sitten. Joten me tarvitaan taivaalliset työkalut meidän elämään, jos me halutaan selvitä täältä. Tämä on vaan kylmä fakta, joten siksi meidän täytyy varustautua. Nyt me aletaan varustautua tähän iltaan ylistämällä, eikö niin? Voitaisiko me nousta yhdessä ylös ja ruveta kohtaamaan Herraa tässä ylistyksen ja palvonnan kautta? Ja mä oon tämän syksyn aikana julistanut seurakunnassa ja erilaisissa tilanteissa yhdestä tietystä tärkeästä asiasta, minkä Pyhä Henki on näyttänyt meille. Raamattu nimittäin sanoo, että meille on annettu valta vapauttaa ja sitoa. Onko Raamatussa näin? On, on. Meillä on valta vapauttaa ja sitoa. Mitä sinä vapautat nyt tässä tilassa? Sillä on merkitystä siihen, mitä tänä iltana tapahtuu.
Jos me vapautetaan katkeruutta, pahaa oloa, tuskaa, niin sitten se alkaa manifestoitua sinne ympärille. Mutta jos me vapautetaan nyt ylistystä, palvontaa, Jeesuksen nimen korotusta, niin mitä sitten tapahtuu? Mun Raamatussa nimittäin lukee, että siellä missä Jeesuksen nimeä korotetaan, siellä missä Jumalaa ylistetään, siellä hän on kansansa keskellä. Hän ilmentää itsensä täällä, joten sillä, että sinä ylistät, niin on valtava merkitys. Että sä avaat sun suut, että sä kohotat sun kätes kohti taivasta, sä muokkaat tätä ilmapiiriä täällä. Sinä vaikutat siihen, minkälainen kokous tästä tulee. Joten mä rohkaisen sua, avaa sydämes nyt ja ylistä koko sun sydämellä, kaikella mitä sinussa on, Herra. Ja samoin siellä kotikatsomoissa. Älä jää kotonakaan sohvalle istumaan, vaan nouse sieltä ylös ja ylistä Herraa. Ylistä Herraa kaikesta, mitä sinusta löytyy. Ja nyt me kohotetaan meidän pyhät kätemme kohti taivasta. Ilman pelkoa, ilman epäilystä, ilman vihaa. Ja Herra Jeesus, me sanotaan, me rakastetaan sinua. Jeesus, me rakastetaan sinua. Jeesus, me rakastetaan sinua. Jeesus, me rakastetaan sinua. Jeesus, me halutaan nähdä sinun kulkevan tämän salin keskellä täällä. Jeesus, me halutaan kuulla todistukset siitä, kuinka sinä kuljet kotikatsomoissa, netin ääressä, Facebook-live-lähetysten ääressä, YouTube-lähetysten ääressä. Herra, me halutaan nähdä, että sä ilmestyt tässä maassa voimallisella tavalla, väkevällä tavalla. Herra, me korotetaan tänään sinun pyhää nimeäsi ja me tulemme antamaan kaiken kiitoksen, ylistyksen ja kunnian sinulle siitä, mitä sinä teet tänä päivänä täällä. Mutta Jeesus, me ylistämme sinua ja me palvomme sinua ja me korotamme sinua ja me ihannoimme sinua. Ja Herra, me kunnioitamme sinun läsnäoloasi tässä paikassa. Me arvostamme sitä, että sinä olet tullut tähän paikkaan pyhän henkesi kautta. Ja kiitos pyhä henki, että sinä olet täällä kirkastamassa Kristuksen tänä iltana. Ja sinä olet tekemässä Jumalan sanasta totta näkyvällä tasolla niin, että tänään sairaat parantuvat, vangitut vapautuvat, riivaajat lähtevät ulos Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että ilosanoma, se kaikuu voimakkaana ja väkevänä tämän seurakunnan keskellä ja TV-katsojien keskuudessa Jeesuksen nimessä. Halleluja! Nyt me korotetaan meidän äänemme ylistykseen, ylistysryhmän johdattamana Jeesuksen väkevässä nimessä. Olkaa hyvä. Amen. Vertaistaan on Juudan leijona, uhrikkari saa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat, essä Jumala. Ei vertaistaan on Juudan leijona, vuoret sortuvat, meret kuohuvat, essä Jumala. Ylistäkää auringon noususta. Essä Jumala, ei vertaistaan ole Juudan leijona uhrikkarissa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat, essä Jumala. Noususta ilta hämärää.
Kaiken sinä annoit,
Kaiken minun vuokseni niin paljon rakastit, tien teit sä luokseni. Luotan, toivon, joka mukanasi toit. Jokaisena hetkenä tiedän, olet lähellä, kädelläsi turvaat, kulkuani suojaat pois. Pelot, jotka ennen mua painoi. Suuri, suuri oot Herra, lähellä sinua ikuinen elämä virtaa. Jeesus, kuningas Isä, ota mut sylis, ennen kuin pimeys maan peittää. Levätä saan sun kasvojesi eessä, taakkaani poistat kokonaan. Isä, johda mun tieni, paikkaan jossa taivas kohtaamaan. Rakkautes näytä mun haavani, hoida, että jaksaisin kulkea eteenpäin. Kuningas taivaan maa,
Isä, ota mut sylis, ennen kuin pimeys maan peittää. Levätä saan sun kasvojesi eessä, taakkaani poistat kokonaan. Isä, johda mun tieni paikkaan, jossa taivas kohtaamaan. Rakkautes näytä mun haavani, hoida, että jaksaisin kulkea eteenpäin. Pari Jumalan sanan paikkaa ennen kuin me jatketaan tästä ylistystä eteenpäin ja iltaa eteenpäin. Sananlaskut on täynnä viisautta meille, mistä me voidaan ottaa ohjeistusta meidän elämään. Ootko samaa mieltä? Amen. Sananlaskut 8. Täällä sanotaan näin jakeesta 17 eteenpäin. Minä rakastan niitä, jotka minua rakastavat. Ja ne, jotka minua varhain etsivät, löytävät minut. Amen. Minun luonani on rikkaus ja kunnia, ikivanha varallisuus ja vanhurskaus. Minun hedelmäni on parempi kuin kulta, kuin puhtain kulta. Minun antamani sato parempi kuin parhain hopea. Minä vaellan vanhurskauden polkua keskellä oikeuden tietä, antaakseni minua rakastaville pysyvän perinnön. Minä täytän heidän aarrekammionsa. Amen. Onko tämä Jumalan sanaa? On. Otetaan toinen vielä. Toinen sananlasku. 11 jakeesta 24-25 ainakin. Toinen jakaa omastaan ja saa yhä lisää. Toinen säästää yli kohtuuden ja on aina vain puutteessa. Sielu, joka jakaa siunausta, tulee ravituksi. Ja joka muita virvoittaa, se itsekin virvoittuu. Amen. Pitääkö tämä Jumalan sana paikkansa? Pitääkö se paikkansa? Tässä selvästi puhutaan taloudesta. Ja nythän me eletään hyvinkin epävakaita taloudellisia aikoja. Niin onko tämä sana totta vielä tänäkin päivänä? Kyllä se on. Ainakin pari oli samaa mieltä. Onko muita samaa mieltä? Pitääkö sanaa lukea uudestaan, että se tulee lihaksi meissä? Amen.
Jumalan sana on aina totta ja se ei koskaan muutu. Eikö niin? Jeesus on aina sama. Hän oli eilen sama, tänään sama ja iankaikkisesti sama. Hän tekee aina samoja tekoja. Mutta kuka Jeesus oli? Hän on Jumalan sana. Jumalan elävä sana. Eikö niin? Se, mitä me luetaan tästä kirjoitetusta, se on persoona. Hän on elävä Jumalan sana meidän keskellä. Ja hän itse valvoo sanaansa toteuttaakseen sitä. Olemme tästä samaa mieltä? Hän valvoo. Minä en valvo, etkä sinäkään valvo. Hän valvoo, että hänen sanansa toteutuu. Millä me kytkeydytään tähän sanaan ja tämän sanan totuuteen? Mikä meidät kytkee siihen? Usko, aivan oikein. Meidän uskomme. No mitä usko saa aikaan? Tekoja. Aivan oikein. Täällä on hyviä, täällä on veljiä ja siskoja, jotka on hereillä. Ja tuntee näköjään Raamattuunsa. Toivottavasti on vielä elänyt sen todeksi. Amen. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Se on voimassa aina. Se oli eilen voimassa, se on tänään voimassa, se on iankaikkisesti voimassa. Ja vaikka maailmassa nyt tapahtuu hurjia asioita. Te olette varmaan kaikki nyt lukenut viimeiset uutiset, mitä Krimillä tapahtuu. Ja kuinka paljon epävakautta tällaiset asiat tuo. Ja kohta saattaa oikeasti paukkua isoja pommeja. Kuka tietää, Herra armahtakoon meitä siitä. Mutta kaikki on aivan epävakaata. Nyt jo ensimmäiset analyytikot puhuu siitä, että milloin kaatuu ensimmäiset pankit. Milloin kaatuu ensimmäiset pankit Euroopassa. Ja tämä on todellisuus, missä me eletään. Ja se on todellisuus, että meillä kaikilla on varmaan jotakin siellä pankissa. Paljon tai vähän. Jollakin saattaa olla jossakin sijoituksissa asioita, varallisuutta. Mutta ne kaikki on katoavaa. Ne kaikki saattaa olla yhdessä yössä hävinnyt. Mitä me sitten tehdään? Sä saatat olla vaikka miljonääri, mutta mitä jos sun pankki kaatuu? Mitä sulla sen jälkeen on? Ei penni jeniä. Kuka pärjää silloin? Ketkä pärjää silloin, kun kaikki maallinen pyyhitään pois? Ne, jotka turvaa Herraan. Ne, jotka pitää kiinni Jumalan sanasta. Amen. Ne, jotka on juurtunut Jumalan sanaan, Kristuksen totuuteen Jumalan sanassa. Ja monet aina haukkuu menestysteologeiksi, jos puhutaan sanasta löytyvistä paikoista, jotka käsittelee meidän taloutta. Me luettiin äsken, että on ihmisiä, jotka säästää yli varojensa ja köyhtyy koko ajan. Mutta on ihmisiä, jotka kylvää ja he saa koko ajan lisää. Amen. Heillä on koko ajan lisää, mistä antaa enemmän ja enemmän. Ja nämä on Jumalan sanan periaatteita, millä me voimme rikastua kaikesta hyvästä. Ei sen takia, että me ylpistyttäisiin siitä tai että me käytettäisiin varoja väärin, vaan että me voitaisiin tehdä runsaasti hyvää, jotta Jeesuksen nimi tulisi kirkastetuksi. Että sellaisinakin päivinä, kun pankit on kaatunut ja ei ole rahaa, niin seurakunta olisi se, joka pitää yhteiskunnan rakenteita pystyssä. Ja kenestä seurakunta koostuu? Jokaisesta ihmisestä, eikö niin? Mihin me talletetaan meidän varamme? Luotetaanko me meidän taloudessa siihen, että kyllä minun pankki varmasti, se on vakavarainen pankki, se pysyy pystyssä? Mitä jos ei pysykään? Mitä jos kohta ne setelit, jotka sä oot tallettanut johonkin lippaaseen piiloon, niin se ei olekaan enää käypää valuuttaa? Jos sä oot huomannut viimeisen 3 vuoden aikana, asiat on nopeutunut valtavalla nopeudella. Se, mikä oli 3 vuotta sitten varmaa, on nyt täysin epävarmaa. Ainut, mikä pysyy, on Jumalan ihankaikkinen sana ja hänen lupauksensa. Ja tänään mä rohkaisen meitä laittamaan meidän talletukset taivasten valtakuntaan. Se on ainut paikka, mihin vihollisella ei ole valtuutta. Mihin vihollinen ei pääse koskemaan. Mistä vihollinen ei pysty varastamaan. Kun pahat ajat tulee, niin meidän kuuluu varautua pahoihin aikoihin. Ja miten me varaudutaan? Jumalan sanan mukaan. Kätkemällä meidän aarteemme, jemmaamalla kaikkea mahdollista, millä me voitaisiin pärjätä ja selvitä. Vai laittamalla se Jumalan valtakunnan pankkiin.
sijoittamalla evankeliumiin ja evankeliumin julistamiseen. Näin meillä on aarre ensinnäkin taivaassa, mutta sen lisäksi, että me kylvämme Jumalan valtakuntaan, toinen siis jakaa omastaan ja saa yhä lisää. Ja toinen säästää yli kohtuuden ja on aina vain puutteessa. Ja sielu, joka jakaa siunausta, tulee ravituksi. Ja tänään meillä on mahdollisuus siunata. Siunata Jumalan valtakunnan työtä. Tämmöisen kiertueen järjestäminen ei valitettavasti ole ilmasta, saatikka ulkomaalaisen puhujan tänne tuominen, sekään ei ole ilmasta. Mutta me ollaan päätetty ottaa se riski ja siunata Suomen seurakuntaa ja herätellä Suomen seurakuntaa tämmöiseen kiertueen kautta nyt toista kertaa jo. Onko sun mielestä hyvä, että järjestään tämmöisiä kiertueita? TV-ruudun ääressä, onko sun mielestä kiva, että sä voit katsoa kotoa käsin tämmöistä evankeliumin kierrosta? Ja että sua rohkaistaan, sulle julistaan evankeliumia, sä voit vastaanottaa pelastuksen, parantumisen, vapautumisen, mitä ikinä TV-ruutujen kautta. Nyt sulla on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että tehdäänkö me koskaan kolmatta tällaista. Sä voit vaikuttaa siihen. Sä voit vaikuttaa myös siihen omaan tulevaisuuteesi ja mihin sä sun taloudessa turvaat. Sä voit vaikuttaa nyt kahteen asiaan yhtä aikaa. Eikö se ole hyvä diili? Vaikuttaa omaan taloudelliseen tulevaisuuteen ja vaikuttaa, että evankeliumia julistetaan Suomessa ja että kannattaa lähteä julistamaan evankeliumia vielä tällaisina aikoina. Mä pahoin pelkään, että meidän aika on vähissä, mutta nyt sitäkin enemmän meidän pitäisi kiirehtiä. Julistaa evankeliumia kaduille ja aitovierillä, niin kuin tänäänkin ollaan tehty ja näiden kolme aikaisemman päivän aikana ja vielä huomennakin tehdään. Vielä kerran ravisuttaa tätä kansaa ja kutsua ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaa. Ja näyttää siltä, että Jumalan sana taas kerran toteutuu. Että ne, jotka oli hyvä osasia, aivan niin kuin Raamatussa on se kertomus, ne, jotka oli hyvä osasia, ne kertoi, että heillä on sitä ja tätä ja tota kiirettä. Mutta sitten Jeesus sanoi, menkää raajarikkojen luo, menkää köyhien ja sokeiden luo, menkää niiden luo, joita kukaan muu ei kutsus. Ja siellä onkin paras vastaanotto. Me ollaan taas kerran nähty se. Että siellä on paras vastaanotto. Ja tämä on viimeinen hetki, mitä me tehdään Raamatun mukaan. Me ollaan kutsumassa ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaan. Haluatko sä olla mukana siinä työssä? Se on mahdollista nyt. Meillä on täällä, veljet lähtee kohta noiden käteiskoppien kanssa liikkumaan. Voit antaa käteisellä. Sitten siellä kirjapöydän ääressä on Tarja, vilkuta Tarja sieltä jostain, missä olet siellä takana. Voit käydä antamassa kortilla tai voit pyytää tilisiirtolomakkeen, millä voit sitten tehdä oman kylvösi evankeliumin työhön. Voit tehdä sen sitten vaikka kotona tai ensi viikolla tai milloin sulla on hyvä hetki se tehdä, niin tee se. Siellä on ohjeet. Ja nyt meidän TV-katsojat, teillä on myöskin mahdollisuus olla mukana tässä kampanjassa ja mahdollistaa se, että tällaiset lähetykset voidaan tehdä. Siinä ruudussa näkyy puhelinnumero 0600 17077 ja tuon puheluhinta on noin 10 €. Ja siihen saa soittaa niin monta kertaa kuin hyvältä tuntuu. Tai sitten voit käyttää siinä ruudussa näkyvää tilinumeroa ja käytä viitettä 1724. Silloin se kohdistuu tähän lähetykseen ja huomiseen lähetykseen, näiden lähetysten tuottamiseen. Ja nyt me rukoillaan. Isä Jeesuksen nimessä me pyydetään, että tämä sana, mikä me täältä julistettiin ja luettiin, se on totta meidän jokaisen kohdalla. Isä, kiitos, että me saadaan tänään sijoittaa taivaalliseen pankkiin, johon tosiaan ei koija ruoste iske eikä vahingoita eikä vaurioita, vaan Herra, se on todellinen säästöpankki, joka pitää meidän sijoituksemme ja moninkertaistaa sen ja saa sen tuottamaan hyvää hedelmää ja saa tuottamaan meille runsaasti kaikkia hyvää, millä me voimme julistaa evankeliumia, tuoda esiin Jeesuksen nimen kirkastamista. Kiitos Herra, että pidät meidän kaikkien tarpeista huolta, niin kuin sanasi on luvannut. Ja anna meille rohkeus nähdä sinun ihmeellinen huolenpitosi myös meidän talouden osa-alueella. Ja kiitos Herra, että puhuttele myös niitä sydämiä, joilla on runsaasti antaa, niin sijoittaa evankeliumin työhön tänään. Rohkaskoon Pyhä Henki sinua, olipa sinulla sinun antisi iso tai pieni, ja siunatkoon sen
Jeesuksen väkevän nimi. Amen. Nyt me jatketaan ylistäen tässä ja ylistäen saadaan myöskin antaa. Kolehdinkeräjät lähtee sieltä liikkeelle ja TV-ruudun ääressä ohjeet näkyy ruudussa. Ja kohta me saadaan kuulla sitten julistusta, minkä Pyhä Henki on Tommin sydämelle laskenut tätä iltaa varten, joten ei muuta kuin pidetään penkin reunasta kiinni ja mennään täysillä eteenpäin. Amen. Kauden lahja, niin lauletaan toi Halleluja-hymni yhdessä. Me ei soiteta täältä edes mitään, lauletaan vaan. Halleluja, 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 halleluja. Jesus era, Jesus era, Jesus era, Jesus era, Jesus era, Jesus era, pian hän saapuu. Pian hän saapuu, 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 pian hän saapuu. Pian hän saapuu, halleluja, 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 halleluja. Halleluja, halleluja. Wonderful to be here tonight. How are you? Are you good? Mitä teillä menee? Onko kaikki hyvin? I can't hear you. I said, are you good? Mä en kuulu. Onko kaikki hyvin? Yeah, you know, this is a wonderful place. Tämä on upea paikka. And I love the pastor here. Mä rakastan pastoria täällä. Pastor Mikko. Pastori Mikko. You know, he has 8 kids. Hän on 8 lasta. And I admire him and his wife for having 8 kids. Häntä ja vaimoaan ja heidän lapsiaan. Can you just imagine? Voitteko edes kuvitella? Shall we give them a big hand? Voidaanko me ottaa iso aplodi Mikolle? Hallelujah. Hallelujah. Yeah, and his, yeah, especially his wife. Ja etenkin hänen vaimo. Amen. Amen. She, his wife, she is 9 kids. She is Mikko. Hänen well. Vaimolla on 9 lasta, koska Mikko mukaan lukee. Hallelujah. Amen. So I'm Tommy. Mun nimi on Tommy. I'm from Sweden. Mä Ruotsista. I'm traveling all over the world. Ja matkustan ympäri maailmaa. And I'm so happy to be here today. Mä olen onnellinen, että saan olla täällä tänä iltana. And we're having a great team. Ja meillä on upea tiimi. It is Pastor Jarno here with Pastor his Jarno. Wife. Hänen vaimonsa kanssa. And they are doing great work as well. Ja ne tekee upeata työtä myös. Can we give them a good hand? Voisimme antaa heille iso käsi. Hallelujah. Hallelujah. And then I think that my wife in Sweden. Ja mä uskon, että mun vaimo on Ruotsissa. She is watching. Hän katsoo. So can we give my wife a big hand? Joten voisimme antaa mun vaimolle iso käsi. Amen.
Amen. I believe that we will have a wonderful night. Mä uskon, että meillä on upea ilta. And then we have the TV audience. Ja sitten meillä on vielä TV-yleisö. Heaven TV 7. Taivas TV 7. You know, it's a great TV station. Tiesitkö, se on upea TV-kanava. And we are so happy for them. Ja me ollaan niin onnellisia and siitä. And we are so happy for everyone watching tonight. Ja me ollaan niin onnellisia jokaisesta, joka katsoo tänään. Because we believe. Koska me uskomme. That the power will go through TV. Että se voima menee myös TV:n läpi. So as we are preaching here. Että kun me saarnaamme täällä. And when we start to pray. Ja kun me aletaan rukoilemaan. We will pray for you who are watching. Me rukoilemme myös teidän katsojien puolesta. As if you were here. Hallelujah. Sinä olisit täällä. So I don't know what need you have. Ja mä en tiedä, mitä tarpeita sulla but on. But whatever the need is. Mikä ikinä se tarve on. We believe. Me uskomme. That God can touch you now when you are watching. Jumala voi koskettaa sua nyt sun katsoessa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And I think that you're a little bit quiet here today. Ja mulla on semmoinen fiilis, että olette vähän vaisuja tänään. Is this the Lutheran church? Onko tämä luterilainen kirkko? Is it the Catholic church? Onko se katolilainen kirkko? Amen. Is it the Pentecostal church? Onko tämä helluntai kirkko? Amen. Can you shout Amen. Hallelujah? Voitko sanoa hallelujah? Can you say Jesus is alive? Voitko sanoa Jeesus elää? No, I can't hear. Can you say kuulu. Jesus is alive? Voitko sanoa Jeesus elää? Hallelujah. Hallelujah. Amen. So I think that we can. Shall we just stand up to our feet? And if you're watching from home now, you can stand up as well. Amen. And I will pray for you. Ja mä rukoilen sun puolesta. Hallelujah. If you're standing beside your wife, take your wife. Jos sä seisot sun vaimon vieressä, niin ota sun vaimosta kiinni. Hold her with your arm like this. Pidä hänestä kiinni kädellä. Because she will fall down in the sofa. Koska jos hän kaatuu sohvalle. Because the power will hit you now. Koska voima. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So for in the name of Jesus. Joten isä Jeesuksen nimessä. We thank you that you're here tonight. Me kiitämme, että sinä olet täällä tänään. We thank you for your power. Me kiitämme sinua voimastasi. We thank you for your presence. Kiitämme sinua läsnäolostasi. And we thank you Jesus. Me kiitämme sinua Jeesus. That your name. Että sinun nimesi. Hallelujah. Will be glorified tonight. Tulee kirkastetuksi tänään. Amen. Amen. And we pray for everyone watching now. Me rukoilemme jokaisen katsojan puolesta. That the power will hit them. Että se voima iskee in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And we pray for everyone who is ja me rukoilemme jokaisen täällä olevan puolesta. Hallelujah. Hallelujah. We pray that before they leave tonight. Me rukoilemme, että ennen kuin he lähtevät they tänään. They shall have revealed the power of God. Niin heille on ilmestynyt Jumalan voima. In the name of Jesus. Jeesuksen can nimessä. Can you say in the name of voit Jesus? Voitko sanoa Jeesuksen nimessä? I said can you say in the name of sano Jesus? Jeesuksen nimessä. Can you say in the name sano of Jesus? Sano Jeesuksen nimessä. Hallelujah. Hallelujah. And then I want you to slap your neighbor. Ja sit mä haluan, että sä lyöt sun naapuri. Say it will be good tonight. Ja sanoit, että tänään on kaikki hyvin. Hallelujah. It Hallelujah. Will be good tonight. Kaikki on hyvin tänään. Amen. Amen. Hallelujah. You know, I you can be seated, please. Sä voit istua kaikki. Amen. I have a book here. Mulla on kirja. This is my latest book in Finnish. Tämä on mun viimeisin kirja suomeksi. And the name is Always Above. Ja kirja on alati ylennetty. Can you say that Always Above? Voitko sanoa alati ylennetty? And come on now, can you say Always Above? Sano uudestaan alati ylennetty. Hallelujah. You know when you are in Jesus Christ. Kun sä oot Jeesuksessa. You will always be above. Niin sä oot aina meet vaan ylemmäs. Even when you are below. Vaikka näyttäisi että saisit alempana. Say that was good Tommy. Sano että toi oli hyvä Tommy. Amen. Amen. I mean, Jesus, the Bible says Raamattu sanoo, that I will make your head että mä teen sut pääksi, and not tail. En hännäksi. Amen. Amen. And the Bible says ja Raamattu sanoo, Amen. That is a promise from God. Että se on lupaus Jumalalta. That you shall always be above. Että sä oot aina ylempänä. And never below. Etkä koskaan alemmin. But you know sometimes I mean, it can feel like you're all below. Mutta joskus se voi tuntua siltä, että sä oot sometimes you can feel alempana. Like a failure. Joskus se voi tuntua, että sä oot epäonnistunut. Amen. But even if you have failed, vaikka sä olisit epäonnistunut, you're still above. Sä oot silti ylempänä. Even if you're failed, you're still a winner. Vaikka sä olisit epäonnistunut, niin sä oot silti voittaja. Hallelujah. Hallelujah. And that is very, very important. And I'm telling you about a number of real people. Ja se on tosi tärkeää, ja mä kerron monista ihmisistä. You know, they failed. Jotka epäonnistu. And they were below. Ja ne aleni. But there was a power that was lifting them above. Mutta oli voima, joka nosti ne yläpuolelle. And that was their faith. Ja se oli heidän usko. Because they knew. Koska ne tunsi. That even if the world think that I'm defeated. Et vaikka maailma ajattelee, että mä oon voitettu, päihitetty. I'm still above. Mä oon silti ylempänä. Hallelujah.
So if you can get this teaching into your heart, joten jos sä saat tämän opetuksen sun sydämeen, then you will know. Niin sä tiedät. You know, I remember one guy. Mä muistan yhden miehen. I was sitting next to him. Mä istuin hänen vieressään. You know, he was an entrepreneur. Ja hän oli yrittäjä. From the beginning, working class. Ja hän oli työväenluokasta. He had huge hands. Hän oli valtavat kädet. Big muscles. Isot lihakset. Sitting down in his church. Istui siellä hänen paita päällään. And he was drinking coffee. Ja joi kahvia. And he looked at me. Ja hän katsoi minua. With his, I mean, blue eyes. Hänen sinisillä silmillä. And I knew. Ja mä tiesin. You know, because he had went bankruptcy. Koska hän oli mennyt konkurssiin. His son was in prison. Hänen poika oli vankilassa. And his wife, she had been on his way to leave him. Ja vaimo oli aikeissaan jättää hänet. But still he turned everything around. Mut silti hän käänsi kaiken ympäri. And he said, you must know, Tommy. Ja hän sanoi, että sun täytyy tietää, Tommy. When everything was dark. Kun kaikki oli synkkää. When it seemed that I had no hope at all. Kun näytti, että ei ollut enää yhtään toivoa. I still had this voice inside of me. Mulla silti se ääni mun sisällä. You're still above. Et sä oot silti. Hallelujah. When the police caught my son with drugs. Kun poliisit sai minun poikani kiinni huumeista. There was a voice whispering inside of me. Oli ääni sisälläni, joka kuiskasi. You are still above. Olet silti ylempänä. When my wife wanted to divorce me. Kun vaimoni halusi erota minusta. Voice said you are still above. Ääni silti sanoi, että sinä ylempänä. Hallelujah. I mean, and it was not his. He didn't do anything. Then he didn't do any errors because of the bankruptcy. Ja se konkurssi. That was because of another company. Konkurssi ei johtunut hänen virheistään, vaan toisesta yrityksestä. But when all that happened, hallelujah. Mutta kun se tapahtui. There was a voice. Oli ääni. And you know, that is Jesus Christ in you. Ja se oli Jeesus sinussa. Because the Bible says. Raamattu sanoo. That in Jesus. Jeesuksessa. And with Jesus. We are sitting in heaven with Jesus. Ja Jeesuksen kanssa me istumme taivaallisissa hänen kanssaan. When God saved you. Kun Jumala pelasti sinut. You new creation. Sinun uusi luomus. You are here. Sinä olet täällä. But we are also sitting with Jesus in heaven. Mutta me istumme myös taivaallisissa. Hallelujah. Meaning, so whatever happens to you. Tarkoittaa, mitä ikinä sinulle tapahtuu. You're always above. Hallelujah. Sinä vain ylenet. Amen. Can you say that I am always above? Voitko sanoa, että minä vain ylenen? Hallelujah. Because if you can get that into your heart. Koska jos sä saat sen sun sydämeen. Then you will know. Niin silloin sä tiedät. Even when you are failing. Että vaikka sä epäonnistut. And people are saying give up. Ja ihmiset sanoo, että luovuta. In you. Siellä on jotain sinussa. Hallelujah. That will know that I am always above. Joka tiedät, josta tiedät, että sinä vain ylenet. And when everything is said and done. Ja kun kaikki on tehty ja sanottu. I will be up standing on my feet. Niin minä seison jaloillani. Amen. Amen. Kicking and fighting. Potkien ja tapellen. Because Jesus Christ is alive in me. Koska Jeesus on elossa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You see, that's the Jesus I talk about. Se on se Jeesus, josta minä puhun. And that is the Jesus that can turn Finland around. Ja se on se Jeesus, joka kääntää Suomen ylösalaisin. That is the Jesus that can help your family. Se on se Jeesus, joka auttaa sun perhettä. Hallelujah. We're talking about Jesus here tonight. Puhutaan nyt Jeesuksesta täällä. Amen. Amen. So why am telling me that, Tom? Because I'm writing about this in my book. Miksi mä kerron tästä on sen takia, että mä kirjoitan tästä kirjassani. So we're selling it. How much is one book, Jarno? Paljon tämä yksi kirja oli? 10 euro. Kympin kirja. One is 10 euro. Yksi on 10 euroa. If you buy two, it's 50 euro. Jos sä ostat kaksi, se on 50 euroa. If you buy three, it's 500 euro. Jos ostat kolme, se on 500 euroa. Hallelujah. Hallelujah. So it's very biblical. It's a multiplication. Se on raamatullista, koska se on niin kuin moninkertaistumisen ihme. You know, Jesus is saying 30, 60, 100. Niin kuin 30, 60, 100. So the more books you are buying, the more enemmän, you have to pay. Mitä enemmän kirjoja sä ostat, sitä enemmän can sä you say maksat. Hallelujah. Voit sä sanoa hallelujah. Amen. And then, I mean, do you have my letter? Tuleeko teille mun kirje? Not everybody. Ei kaikille. Hallelujah. Have you had my letter? Oletko saanut mun kirjeen? If you're not getting it anymore, it's because you're not giving anymore. Jos sä et saa sitä, niin se tarkoittaa, että sä et anna enää. Hallelujah. Hallelujah. So that's what we're doing. We're working all around the world. Se on se, mitä me tehdään. Me työskennellään ympäri maailmaa. And we want to work together with you. Ja me halutaan työskennellä yhdessä teidän kanssa. So every month I'm preparing a letter, like I'm preparing the preaching here tonight. Joten joka kuukausi mä valmistelen kirjeen. Hallelujah. Kirjeessä saarnan, niin kuin tänäänkin mä valmistellut. Then I'm sending out that letter. Ja mä lähetän sen kirjeen. Because I want that letter to touch you. Koska mä haluan, että se kirje koskettaa teitä. In the way I'm preaching to you here today. Samalla tavalla kuin mä saarnaan. Hallelujah. Hallelujah. So we will start here.
Me aloitetaan tästä. I mean, they can send, if you wanted or wanted not, they can send out the... Sä voit laittaa sun tiedot that is the pastor's kids. Jos sä haluut tai jos sä et haluu. They can be tired of church, I can understand that. Voi olla, että nämä pastorin lapset... Hallelujah. So write your name and your physical address and that didn't work out. Laittakaa sun fyysinen osoite ja nimi. Hallelujah. Amen. So now we will go into the preaching. Today I will talk about walking on water. Tänään mä puhun veden päällä kävelystä. Hallelujah. You know, sooner or later, ennemmin tai myöhemmin, when you are, I mean, together with God, kun sä oot yhdessä Jumalan kanssa, I mean, he will challenge you, niin hän haastaa sinua, to walk on water. Kävelemään vetten yllä. Amen? Amen. That's how it is when you are together with God. Näin se on, kun sä oot yhdessä Jumalan kanssa. Hallelujah. Hallelujah. I mean, the devil, he will challenge you, paholainen haastaa sua, and sooner or later, ja ennemmin tai myöhemmin, he will bring you, hän tuo sut into a situation, tilanteeseen, that you have to say, Jesus, is it you? Jossa sanoo, sun täytyy sanoa, että and oletko we will se talk Jeesus about sinä? That tonight. Is that okay? Ja me puhumme siitä tänään. Onko tämä ok? Can you say hallelujah? Voitko sanoa hallelujah? Okay. So we will go into the scripture. Okay, mennään Raamattuun. Amen. We will read from the book of Matthew, chapter 15. Luetaan Matteuksen evankeliumista 15. Hallelujah. Hallelujah. No, 14. Korjaan 14. And verse 22. Ja jae 22. And the Bible says. Raamattu sanoo. Immediately. Heti tämän jälkeen. Jesus made his disciples get into the boat. Jeesus käski opetuslapsiaan astumaan and veneeseen. And go before him to the other side. Ja menemään edellä toiselle rannalle. While he sent the multitudes away. Sillä aikaa, kun hän lähettäisi kansan luotaan. And when he had sent the multitudes away. Ja päästettyään kansan menemään. He went up on the mountain by himself to pray. Hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. And now when evening came. Ja kun ilta oli tullut. He was alone there. Hän oli siellä yksinään. But the boat was now in the middle of the sea. Mutta vene oli jo monen stadion mitä päässä rannasta. Tossed by the waves. Ja aallot ahdistivat sitä. For the wind was contrary. Sillä tuuli oli vastainen. Now in the fourth watch of the night. Neljännen yövartion aikaan. Jesus went to them. Jeesus tuli heidän luokseen. Walking on the sea. Kävellen veden päällä. And when the disciples saw him. Ja kun opetuslapset näkivät hänet. Walking on the sea, they were troubled. Kävelevän veden päällä. Saying, he pelästyivät. It's a ghost. Ja sanoivat, se on aave. And they cried out for fear. Ja huusivat pelosta. But immediately. Mutta heti Jeesus sanoi. Jesus spoke to them, saying, be of good cheer, sillä se olen minä. It's I, don't be afraid. And Peter answered him and said, Pietari vastasi hänelle, Lord, if it's you, command me to come to you on the water. Herra, jos se olet sinä, niin käske minun tulla luokse. So he said, come. Ja hän sanoi, tule. And when Peter had come down out of the boat. Niin Pietari astui veneestä. He walked on the water to go to Jesus. Ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen but luokse. When he saw the wind was so heavy. Mutta kun hän näki tuulen voiman. He was afraid and began to sink. He cried out saying, Jesus, save me. Hän pelastui ja alkoi vajota. Silloin hän huusi, Herra, pelasta Jesus minut. Stretched out his hand and caught him. Ja Jeesus ojensi heti and kätensä. Said to him, tarttui häneen ja sanoi, oh, you of little faith. Sinä vähäuskoinen. Why did you doubt? Miksi epäilit? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You see, in the Bible, Raamatussa, many times when Jesus is moving, monesti kun Jeesus liikkuu, it's all about expanding the territory. Kaikessa on alueen laajentamisesta. You remember the first time when Jesus was going from one side to the other side. Muistatteko sitä ekan kerran, kun Jeesus meni toiselta rannalta toiselle? To the place of the gatherings. Gesarealan rannalle. And the first thing that happened it was that the demons they came. Ja ensimmäinen asia mitä tapahtui oli että demonit tuli. And they're saying, what do you have to do with us, Jesus? Ja sanoi, että mitä sinä haluat meidän kanssamme Jeesus? Have you come to torture us before time? Olet tullut kiduttamaan meitä ennen aikaa. And when he was casting them out. Kun hän ajoi ne pois. First they denied. Ensin he kielsivät. And they were saying, suffer us not to leave the territory. Ja he sanoivat, että ala aja meitä pois alueelta. And you know that is what all is about. Ja siitä kaikessa on kyse. It's about territory. Kyse on alueesta. From the beginning. Alusta. I mean Adam and Eve, they lived under an open heaven. Adam ja Eeva asuivat avointen taivaiden alla.
So they could see God as clear as you can see you and me. Joten ne näki Jumalan yhtä selkeästi kuin te näette mut. But the Bible tells us that there was a war in heaven, että oli sota taivaassa, and Lucifer, ja Lucifer and the third of the angels, ja kolmannes enkeleistä, together with the demons, yhdessä demoneiden they kanssa, were casted out of heaven. Ne heitettiin ulos taivaasta. And heaven, it's like a world. Ja taivas on kuin maailma. A place where you can live. Paikassa, jossa voit asua. Because Jesus is saying, I'm going before you. Koska Jeesus sanoi, että mä meen teidän edeltä. So when you are coming, I have some houses prepared for you. Joten kun te tulette, niin minä olen valmistanut teille talon. Hallelujah. Hallelujah. And Lucifer, he was dealing in heaven. Ja Lucifer, hänellä oli hommia käynnissä. They were playing music. Hän soitti musiikkia. So when they were casted out of heaven, joten kun ne ajettiin pois taivaasta, they had to find somewhere to live. Niin ne täytyy etsiä paikka, missä elää. So they occupied earth. Joten ne valtasivat maailman. And that is what a demon is. Ja se on se, mikä demoni on. A demon is an individual. Demoni on yksilö. With feelings. Tunteilla. With a purpose. Tarkoituksella. Who can think. Joka voi ajatella. But he has not a physical body. Mutta hänellä ei ole fyysistä kehoa. So if you want to interact in a physical world. Joten jos sä haluat toimia fyysisessä maailmassa. Then you need a physical body. Niin sä tarvit fyysisen kehon. So they occupied earth. Joten ne valtasivat maan. And they are, I mean, a highly organized kingdom. Ja se on erittäin organisoitunut valtakunta. In the Bible you never find one demon fighting another demon. Raamatussa sä et löydä yhtä demonia taistelemassa toista vastaan. Amen. Amen. But if you're going to the churches, you can find Christians fighting Christians. Mut jos sä menet seurakuntaan, niin sä löydät kristityt tappelemassa toisia vastaan. Are you here tonight? Ootteko te mukana? So I mean, earth is occupied. Joten maa on vallattu. And there are territories. Ja on alueita. Lahti is a territory. Lahti on alue. So when we are here today, kun me ollaan täällä tänään, there are angels fighting for us being here. No on enkeleitä, jotka taistelee meidän puolesta. Finland täällä. Is a territory. Suomi on alue. Sweden is a territory. Ruotsi on alue. Hallelujah. So Hallelujah. When we are preaching the gospel of Jesus Christ, me saarnataan Jeesuksen Kristuksen evankeliumi. We are challenging the powers of heavenlies. Niin me haastetaan ne taivaalliset voimat. Amen. Amen. So what I'm saying is that when Jesus was going from one area to next, joten mitä me tarkoitan siinä, kun Jeesus meni alueelta toiselle, the storm came. Niin myrskyt. Amen. And when Amen. I'm here today, ja kun mä oon täällä tänään, I have another message. Mulla on toinen sanoma. Yesterday it was very funny. Eilen oli tosi hauskaa. Today God is more serious. Tänään Jumala on paljon vakavampi. Because he wants you. Koska hän haluaa teidän. He wants us. Hän haluaa meidän. He wants Heaven TV 7. Hän haluaa teitä Taivas TV 7. To expand your territory. Laajentaa aluetta. Hallelujah. Hallelujah. He wants to expand your economy. Hän haluaa laajentaa sun taloutta. He wants to expand your family. Hän haluaa laajentaa sun perhettä. He wants to expand your health. Hän haluaa laajentaa sun terveyttä. He wants to expand everything you are. Hallelujah. Hän haluaa laajentaa kaikkea, mitä sinä olet. Amen. But listen to me now. Mut kuunnelkaa nyt. You have to go from one place to next. Sun täytyy mennä yhdestä paikasta toiseen. To expand. Laajentaa. And se. When you leave. Ja kun sä lähdet. You can expect the storm to come. Sä voit olettaa, että myrsky tulee. Because that was what happened to Jesus. Koska se on se, mitä tapahtui Jeesukselle. The storm came before he reached the areas of the Gadarenes. Myrsky tuli ennen kuin he saapuivat Gesarean rannalle. And the storm came to stop him. Ja myrsky tuli pysäyttämään hänet. So many Christians. Niin monet kristityt. They have got a vision from God. Hän on saanut ilmestyksen Jumalalta. And then they are going out. Ja sitten lähtee ulos. And halfway the storm is coming. Ja puolessa välissä myrskyä. And what are you doing when the storm is coming? Ja mitä sä teet, kun se myrsky saapuu? You start to hesitate. Sä alat epäilemään. And many times you will turn around. Monesti sä käännyt ympäri. And then you will go back. Ja sit sä menet takas. Because the storm stopped you. Koska myrsky pysäytti. Hallelujah. Hallelujah. But if we are going to have revival in Finland, jos me halutaan herätys Suomessa, there will come many storms, niin tulee monia myrskyjä. There will come many hurricanes, tulee monia pyörämyrskyjä. But we can't stop because of the hurricanes. Mutta ei voida pysähtyä niiden myrskyjen Hallelujah. Takia. We have to keep on going. Meidän täytyy jatkaa eteenpäin menemistä. Till we reach the next territory that God has given us. Kunnes me saavutetaan seuraava alue, jonka Jumala Amen. Meille antanut. It's the same with your life. Sama on sinun elämäsi kanssa. You're saying, Pastor Tommy, I want a new education. Sä sanot, Pastori Tommy, mä haluan uuden koulutuksen. God spoke to me about an education. Jumala puhui mulle uudesta koulutuksesta. And then the storm came, so I gave it up. Ja sitten myrsky tuli ja mä luovutin. I tell you here tonight. Mä sanon teille tänään täällä. Don't give up because of the storm. Älä luovuta myrskyn the takia. The storm is the sign that something is on the way to happen. Myrsky on merkki siitä, että jotain on tapahtumassa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Paul is saying that we are not wrestling against man of flesh and blood. Paavali sanoi, että ei meillä ole taistelua ihmistä vertaa lihaa vastaan. But there are powers that we can see.
vaan voimia, joita me emme näe. They have occupied earth. Ja ne ovat vallanneet maan. And we are here, hallelujah. Ja me olemme täällä, hallelujah. To conquer what they have taken. Valtaamassa sitä, mitä he ovat ottaneet. So in the name of Jesus Christ, joten Jeesuksen Kristuksen nimessä, we claim Finland for Jesus Christ. Me julistetaan Suomi Jeesukselle. Amen. We claim your life for Jesus Christ. Me julistetaan sun elämä Jeesukselle. We claim your health for Jesus Christ. Me julistetaan sun terveys Jeesukselle. We claim everything you are. Me julistetaan kaikki, mitä sä oot. For Jesus Christ. Jeesukselle Kristukselle. Can you say expansion? Voitko sanoa laajentuminen? Hallelujah. Say Jesus wants me to expand. Sano Jeesus haluaa mun laajentua. Amen. And you know when you expand the kingdom of God, kun sä laajennat Jumalan valtakuntaa, he will expand everything you're. Hän laajentaa kaikkea mitä sä oot. When you give your life to Jesus Christ, kun sanot sun elämän Jeesukselle, and say now I will expand the kingdom of God. Nyt sanoit mä laajennan Jumalan valtakuntaa. Then he will expand your marriage. Niin silloin se laajentaa myös sun. It will be a happier marriage. Sun avioliitto, sulla on he will expand your children. Hän laajentaa sun lapsia. He will expand your money. Hän laajentaa sun rahaa. Because when Jesus is coming, koska kun Jeesus tulee, Jesus can't impossible only teach one part, can't impossible only touch one part of your life. Et Jeesuksella on mahdotonta koskettaa vain yhtä osa-aluetta. When Jesus is coming, hallelujah, kun Jeesus tulee, he will touch everything hän koskettaa kaikkea, mitä sä hallelujah. Oot. Hallelujah. Can you shout Jesus? Voitko huutaa Jeesus? No, I want to hear ei, it now. Ei, mä haluan kuulla. If you're sitting at home, can you jos shout Jesus? Jos sä istut kotona, voitko huutaa can Jeesus? Can you say Jesus? Jesus. Come on, Jesus. Come on, Jesus. Jesus. Jeesus. You know when we're shouting Jesus, kun me huudetaan nimeä Jeesus, we sing Yeshua. Me sanotaan Yeshua. And it means God salvation. Hallelujah. Se tarkoittaa Jumalan pelastus. And the heavenlies, they are hearing what we are saying. Ja taivaalliset kuulee mitä and me sanotaan. And they hate that name. Ja they hate. Yeah. Ja ne demonit vihaa sitä nimeä. Because there is power in the name koska of Jesus. On voima siinä nimessä. Hallelujah, said there is power in the name sanokaa, of Jesus. Jeesuksen nimessä on voima. Amen. So God amen. Is here to expand. Hallelujah. Joten Jumala aikoo laajentaa. Your life today. Sä oot elossa tänään. Amen. I remember many, many years ago. Monta vuotta sitten. Because you know fear, and I will talk to that, about that today as well. Koska pelkoja, fear. Mä aion puhua pelosta. You know, fear is like a prison. Pelko on kuin vankila. Hallelujah. Hallelujah. So fear, I mean, stops you from doing what you're supposed to do. Ja pelko estää sua tekemästä sitä, mitä sun pitäisi tehdä. So I have a question for you. Mutta mulla on kysymys sulle. What would you do if you were not afraid? Mitä sä tekisit, jos sä et pelkäisi? Come on now. Come on. What would you do if you were not afraid? Mitä sä tekisit, jos sä et pelkäisi? And you know, and there are different things like guilt. Ja on eri asioita esimerkiksi. Shame. Syyllisyys, separation, häpeä, anxiety. Yksinäisyys ja ahdistus. Low self-esteem. Huono itsetunto. That can make us afraid. Saa meidät pelkäämään. So we are not doing what we are so supposed to do. Joten me tehdään sitä, mitä meidän tulisi tehdä. So what we will do here tonight. Joten mitä me tehdään täällä tänään. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. We will open the door. Me avataan ovi. So that you can begin to let out, hallelujah. Jotta sä voit alkaa päästämään ulos. The separation anxiety. Yksinäisyys ja eroahdistuksen. It may take some time. Se saattaa ottaa jonkin aikaa. You may have to treat it. Sun täytyy ehkä but we'll hoitaa open sitä, the door today tänään, so that you can let out the fear so that you can start to do hallelujah alkaa tekemään what hallelujah. God has called you to do. Are you here? Ootteko täällä? Amen. Amen. Because God loves you. Koska Jumala rakastaa sinua. And he has a wonderful plan for your life. Ja hänellä on upea suunnitelma sun elämälle. And I know that fear has stolen it. Ja mä tiedän, että pelko on varastanut maybe sen. Maybe false guilt. Ehkä vääränlainen or syyllisyys shame, tai häpeä. Or what other people they have done to you. Tai mitä muut ihmiset on tehnyt sulle. But tonight in the name of mut Jesus. Tänä iltana Jeesuksen nimessä. We will open the door to the jail. Me avataan se and, portti ja ovi. And you are coming out. Ja sä tuut ulos. Amen. Amen. You know this girl? Tiedättekö tämä tyttö? Beautiful girl. Kaunis tyttö. First year of high school. Ensimmäisenä vuonna lukiossa. Great grades. Great grades. Tosi hyvät arvot. Amen. Sanot. And from one day to another. Ja päivästä toiseen. She went into a girl room. Hän meni. Went into her girl room. Meni hän naisten huoneeseen. Locked the door. Lukitsi oven. And didn't get out for 2 years. Eikä tullut ulos 2 vuoteen. She went from being happy. Hän meni iloisesta. And next day, darkness was over her like ja a cloud. Ja seuraavana päivänä pimeys oli hänen yllään. Didn't go to school. Ei mennyt kouluun. The teacher came. Opettaja tuli.
I mean, other people came. Ja muut ihmiset tuli. Nothing could help her. Mikä ei auttanut häntä. Stayed in her bed the whole day. Hän pysyi sängyssä koko päivän. It was darkness all over her. Ja pimeys oli kokonaan hänen yllään. And they couldn't get her to get out of the room. Ja he eivät saaneet häntä ulos huoneesta. For 2 years. Kahteen vuoteen. And you say, how can that happen? Ja sä kysyt, miten näin voi käydä? Well, I'm not sure. No, mä en ihan varma. But after 2 years. Mut kahden vuoden jälkeen. I came to the place where she was living. Mä tulin siihen paikkaan, missä hän asui. And her parents, they were part of the church. Ja hänen vanhemmat olivat osana seurakuntaa. And I had a meeting like I'm having here today. Ja kun mulla oli samanlainen kokous kuten täällä. And I could see that girl, she was sitting at the back. Ja mä näin, että se tyttö istui takana. On the floor. Lattialla. She had, you know, had her face between her knee. Ja hänen kasvonsa oli polvien välissä. She didn't look up. Hän ei katsonut ylös. I could feel that there was something wrong about her. Jotain oli tosi vialla hänessä. But I preached, hallelujah. Mä saarnasin, hallelujah. Amen. And I invited people for intercession. Esirukoukseen. Lots of people came. Monet ihmiset tuli. And then when I thought that everything was finished off, ja kun mä ajattelin, että kaikki on nyt päättynyt, this girl who's been sitting down there, niin tää tyttö, joka istui siellä takana, she came forward. Hän tuli eteen. Hallelujah. Hallelujah. Looking down in the floor. Katsoen alas lattiaan. And I could see that there was something wrong with her. Ja mä näin, että jotain oli pahasti vialla. So I prayed for her. Ja mä rukoilin hänen puolestaan. Ihan vaan lyhyesti. In the name of Jesus Christ. Jeesuksen nimessä. I break the darkness upon your life. Mä murran pimeyden sun yltä. Be healed in the parane name of Jeesuksen Jesus. Nimessä. And you fell to the ground. Ja hän kaatui maahan. And then I left the meeting. Ja sit mä lähdin kokouksesta. Then her parents called. Sen vanhemmat soitti. And said that from that day. Ja sanoi, että sinä päivänä. Hallelujah. Everything changed again. Kaikki muuttuivat taas. Next day she went to school. Seuraavana päivänä hän meni kouluun. And I've been preaching in that church several times. Ja mä saarnannut siinä seurakunnassa monta kertaa. Now she is married to a wonderful man. Nyt hänellä on upea aviomies. Hallelujah. She has 2 kids. Kaksi lasta. And she is happy. Ja hän on onnellinen. What was that? Mitä se oli? That was some kind of fear that took her. Se oli jonkinlainen pelko, joka otti hänet. Amen. She locked her into a girl room. Ja hän lukitsi itsensä huoneeseen. But when the name of Jesus came. Mut kun Jeesuksen nimi tuli. The name of Jesus under anointing. Jeesuksen nimi voitelun alla. Jesus was able to open up the door. Jeesus pystyi avaamaan sen life. Oven hänen hallelujah. Hallelujah. To let out the fear. Päästääkseen ulos pelon. And to release. Hallelujah. Ja vapauttamaan hänet. So hallelujah. Go on with her life. Joten hän pystyy jatkamaan elämäänsä. And become who God called her to be. Ja tulla siksi, jonka Jumala hänet kutsui. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And this, I mean, when I'm talking about this, you know, in this situation here now, the disciples, they are in the boat. Ja tästä puhutaan nyt siitä tilanteesta, kun opetuslapset oli siellä veneessä. Maybe that is your situation as well. Ehkä tämä on sun tilanne myös. You're in a boat. Sä oot veneessä. And you have a storm in your life. Ja sulla on myrsky elämässä. And you can't understand where did this storm come from. Ja sä et tiedä, mistä se myrsky tuli. Amen. Amen. But you see, if it was Jesus who did send you away, näytä, se oli Jeesus, joka lähetti you don't have to be afraid for the storm. Ja silloin sun ei tarvitse pelätä myrskyä. Amen. But the disciples, they were afraid for the storm. Mut opetuslapset oli peloissaan because siitä myrskystä. They thought that they were sinking. Koska ne ajattelee, että ne uppoaa. And they got the sea into the boat. Ja meri alkoi tulemaan veneeseen. But really not, because these boats, they were pitched for sail through heavy water. Mut todellisuudessa nämä oli tosi hyvin rakennettu seilaavista ja kovin myrskyjä varten nämä veneet. What is outside you can't hurt you. Mikä on sun ulkopuolella ei voi sanoa. It is when you're letting the sea inside of you. Kun sä päästät sen meren sun sisälle. Amen. Amen. Because it's one thing to be a boat on the sea. Koska on yksi asia, että sulla on vene merellä. It's another thing to have the sea in the boat. Ja on eri asia, että sulla on meri veneessä. Amen. So when the devil is attacking you, kun saatana hyökkää sua kohti, it's one thing to have the demons outside of on you. On yksi asia, että ne demonit on ulkopuolella. It's another thing to have the demons inside of you. Ja toinen asia, kun ne tulee sun sisälle. Hallelujah. Hallelujah. It's one thing to have the sea outside of you. On yksi asia, että sulla on meri ulkopuolella. It's another thing to have the sea inside of you. Toinen asia, että se on sun sisäpuolella. So you have to resist the devil. Ja sun täytyy vastustaa saatanaa. And live in Jesus Christ. Ja elää Jeesuksessa. And when Jesus is sending you, kun Jeesus lähettää sut, when the storm is coming, kun myrsky on tulossa, the storm will not be able to hurt you. Niin myrsky ei pysty satuttamaan sinua. As long as you keep the storm outside your life. Niin kauan kuin sä pidät sen myrskyn ulkona sun elämästä. It's the same with the churches. No sama seurakunnissa. What is hurting the churches? Mikä satuttaa seurakuntia? It is that we're letting the storm into the church. Onko se, että me päästetään sen myrsky seurakuntaan sisälle? Instead of keeping the church, the storm outside the church. Sen sijaan, että me pidettäisiin myrsky ulkona seurakunnassa. Hallelujah. Hallelujah. It's the same with sin.
Se on sama synnin kanssa. Sin will not hurt you. Synti ei satuta sua. As long as you're keeping the sin outside your body. Niin kauan kuin sä pidät synnin ulkona sun kehosta. Amen. Amen. As long as you're keeping the sin outside of the body. Niin kauan kuin sä vaan pidät synnin ulkona sun kehosta. The sin can come with heavy storms. Niin synti voi tulla isojen myrskyjen but kanssa. But in the name of Jesus you will sail through the storm. Niin sä meet sen myrskyn läpi. Amen. But if you're letting the sin into your life. Mut jos sä päästä sen synnin sun elämään. You're all like a boat having the water into the boat. Niin sä oot kuin vene, joka päästää sen veden veneen sisään. Then you are in danger. Silloin sä oot vaarassa. Hallelujah. Hallelujah. But when we're here today. Kun me ollaan täällä tänään. Amen. Amen. God has a message for you. Niin Jumalalla on sanoma. But the thing was that I mean, they were afraid of the circumstances. Mutta juttu on siinä, että he olivat peloissaan olosuhteista. And many times we are like this. Ja monesti me ollaan näin. We're afraid of the circumstances. Me pelätään niitä olosuhteita. We're saying, Jesus, what is happening to my finances? Me sanotaan, Jeesus, mitä tapahtuu mun taloudelle? Mitä tapahtuu mun lapsille? What is happening to my health? Mitä tapahtuu mun terveydelle? I mean, what is happening in Finland today? Mitä tapahtuu Suomessa tänään? What is happening in Russia? Mitä tapahtuu Venäjällä? I mean, what is happening to our church? Mitä tapahtuu meidän seurakunnassa? What is happening to my neighbors? Mitä tapahtuu mun naapurissa? And what is happening to me? Mitä tapahtuu mulle? God he sent you on a message. Jumala lähetti on a mission. Hallelujah. Jumala lähetti sut tehtävään. And we are going to expand his territory. Hänen alueensa laajentamista varten. Hallelujah. And in your life. Ja sun elämässä. Amen, but you Amen. Can't be afraid for the circumstances. Mutta sä et voi pelätä olosuhteita. But they were afraid for the circumstances. Mutta pelkäs olosuhteita. And now when they were screaming. Ja nyt kun ne huus. Listen to me now. Kuunnelkaa mua nyt. Here comes the solution. Niin tässä tulee ratkaisu. The solution is coming walking on the ja water. Ja se ratkaisu tulee kävellen veden päällä. And if you read the scripture. Ja jos sä luet. You can see that when the solution is coming. Niin kun se ratkaisu tulee. They are screaming. Ne huutaa. Because now they are afraid for the solution as well. Koska nyt pelkää myös ratkaisua. Amen. Amen. I mean, I know so many Christians. Mä tiedän niin monta kristittyä. They are afraid for the circumstances. Ne pelkää olosuhteita. And then they're praying, God help us. Ja sitten rukoilee, että Jumala auta meitä. And then when he's coming with a solution. Ja sitten kun hän tulee ratkaisuna. Then they are afraid for the solution as well. Sitten pelkää sitä ratkaisua myös. Amen. Hallelujah. So now they're caught in the middle. Joten nyt ne on siinä välissä. Amen. And maybe you are here today. Ja ehkä sä oot täällä tänään. And you say, I'm so afraid for the circumstances. Ja sanoit, että mä oon niin peloissa olosuhteiden vuoksi. There is a heavy storm in my life, Pastor Tommy. Tosi voimakas myrsky mun elämässä. Yeah, but I have a solution for you. Kyllä, mutta mulla on sulle ratkaisu. But I'm afraid for the solution as well. Mut mä pelkään myös ratkaisua. Amen. Amen. And many times people, they say like this. Ja monesti ihmiset sanoo näin. When you're afraid for both the solution and the circumstances. Kun sä pelkäät ratkaisua ja olosuhteita. We do nothing. Me ei tehdä mitään. Amen. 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 The church will stay where the church is. Seurakunta pysyy siellä, missä seurakunta on. Amen. Amen. The Finnish Christians, they will stay what Finnish Christians is. Oh. Suomalaiset kristityt on sitä, mitä ne on. Because we know what we have. Koska me tiedetään, mitä meillä on. We don't know what we will get. Mutta me ei tiedetä, mitä me saadaan. Amen. Amen. No, no, I will not spend my money. Ei, en mä käytä mun rahoja. Because I know what I have. Koska me tiedän, mitä mulla on. I don't know what I will get. Mut mä en tiedä, mitä mä saan. But maybe you take a chance now because Jesus is calling you. Mutta ehkä sä käytät mahdollisuuden nyt, kun Jeesus kutsuu sua. It may be the solution, ja se voi olla, että se on ratkaisu. But I know what I have. Mutta mä tiedän, mitä mulla I on. I don't know what I will get. Ja mä en tiedä, mitä mä saan. I will stay here. Mä pysyn täällä. Hallelujah. Hallelujah. But you know when Jesus is coming, hallelujah. Kun Jeesus on tulossa. He will always call you to do something you haven't done before. Ja hän kutsuu sut tekemään jotain, mitä sä et ole aikaisemmin tehnyt. Amen. You can't expand your territory. Sä et voi laajentaa sun aluetta. You can't grow. Sä et voi kasvaa. And stay the same. Ja pysyä samana. One more time. You can't grow and stay the same. Sä et voi. Hallelujah. You can't grow and stay the same. Sä et voi kasvaa ja pysyä samana. The same with churches. Se on sama seurakuntien kanssa. Amen. So many churches do not growing anymore. Niin monet seurakunnat ei kasva enää. If you're coming into the church, they're behaving like they did 50 years ago. Jos sä tulet seurakuntaan, niin ne käyttäytyy samalla tavalla kuin 50 vuotta sitten. Amen. It's 2022 today. Tänä vuonna on 2022. Hallelujah. We must change with time. Meidän täytyy muuttua ajan kanssa. The message is the same. Se sanoma on sama. Hallelujah. So when Jesus wants to expand us. Joten kun Jeesus haluaa laajentaa meitä. He's expanding us today. Hän laajentaa meitä tänään. And if you want an expansion today. Ja jos sä haluat laajennuksen tänään. You can't be yesterday. Sä et voi olla eilisessä. Hallelujah. Hallelujah. Can you slap your neighbor and say. Hallelujah. The future is on its way. Että tulevaisuus on tulossa. Amen. But we have to expand. Ja meidän täytyy laajentua. We have to expand. Meidän täytyy laajentua. We have to expand. Meidän täytyy laajentua. We have to expand. Meidän täytyy kasvaa. Say in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And you know there were 12 guys here now. Siinä oli 12
tyyppiä. And that I told you that is what fear will do with you. Ja se on se mitä pelko tekee sinulle. Amen. You have dreams. Teillä on unelmia. Amen. Every you about this I mean you are watching now and everybody who is part of this service here. Ja jokainen joka katsoo there ja on osa täällä. There are so many dreams. On niin paljon unelmia. There's so much creativity. On niin paljon luovuutta. There's so many ideas. On niin paljon ideoita. There's so much potential. On niin paljon potentiaalia. But all this potential. Mut kaikki tää potentiaali. Is tied up, bound up. On sidottuna. By fear. Pelon vuoksi. So we must break the fear. Joten meidän täytyy murtaa se pelko. Hallelujah. Hallelujah. We must find a way to take to break with all this anxiety. Meidän täytyy murtaa kaikki tämä ahdistus. Every time you want to do something. Aina kun sä haluat tehdä jotain. Satan is sending anxiety into your life. Niin saatana lähettää ahdistuksen sun elämään. And instead of going, you're going back. Ja sen sijaan, että sä menet eteenpäin, niin sä menetkin taas. Hallelujah. Hallelujah. But now it's time to kick some asses. Nyt on aina potkia persuksille. Hallelujah. Amen. Amen. Because we will raise up and go as a church. Koska me Amen. Kasvatimme. We will raise up and we will go. Koska me nousemme ja lähdemme. Amen. God told me to tell you. Jumala käski mun sanoa teille. That we are here tonight. Et me ollaan täällä tänään. Because he want to change you a little koska bit. Koska hän haluaa muuttaa teitä. Hallelujah. Hallelujah. But you say, Pastor Tommy, it's dangerous to be changed. Mutta ehkä sanot, Pastori Tommy, se on vaarallista muuttua. It's dangerous if God is changing you. Se on vaarallista, jos Jumala because muuttaa sua. Because your life sua. Will never more be the same. Koska sun elämä ei ole enää samaa. Amen. Hallelujah. But that is the way to walk with God. Se on se tapa kävellä Jumalan We're kanssa. We're going from glory to glory. Me mennään kirkkaudesta kirkkaan. I want to be the same, Tommy. Mä haluan olla sama, Tommy. But God, he doesn't want you to be the same. Mut Jumala ei halua pitää sua samana. He wants to do something in your life. Hän haluaa tehdä jotain sun elämässä. My God wants Voi to do something Jumala, in your life. Hän haluaa tehdä jotain sun elämässä. But you don't understand, Tommy. I know what I have. I don't know what I will mut get. Mut sä et ymmärrä, Tommy. Mä tiedän, mitä mulla on, mutta mä en tiedä, mitä mä saan. But what about a little faith? Mut mitä sit sun usko? In God. Hallelujah. Jumalaan. Because he knows what he wants to give you. Koska hän tietää, mitä haluaa antaa so sulle. So we must take care of this fear. Joten me täytyy potkia se pelko ulos. Amen. In my life, in your mun life, elämässä, in everybody's elämässä, life, kaikkien elämässä. In the name of Jesus Christ, we nimessä. Will break with a demon of fear here tonight. Me murretaan pelon demoni täällä. Can you shout hallelujah? Voitko huutaa hallelujah? Amen. Amen. You see, and now, I mean, these 12 disciples, they were sitting behind the oars. Ja nämä 12 opetuslasta istui airojen takana. And some, they have been rowing for 10 years. Ja jotkut oli soutanut 10 vuotta. Some been rowing for 20 years. Jotkut 20 vuotta. Hallelujah. Hallelujah. There are some elders here today. Ja täällä on vanhimmistoa. Ja senioreita. You've been sitting beside the same oars for 10 years. Ja sä oot istunut samoja aeroja takana 10 vuotta. Some of you have been sitting behind the same oars for 40 years. Ehkä 40 vuotta. And doing the same. Ja tehden samaa. When the same result. Ja samoilla tuloksilla. And you ask yourself, why don't we get any result? Ja sä kysyt, että miksi me ei saada tuloksia? Well, maybe you should try something else. Ehkä sun pitäisi kokeilla jotain muuta. Amen. Maybe you should take a chance. Ehkä sun pitäisi kokeilla. Hallelujah. And now all these guys, they were sitting behind the oars. Ja nyt kaikki nämä miehet, ne seisoi siellä airojen takana. I know what I have, but I don't know what I will get. Mä tiedän, mitä mä saan. And then Peter is standing up. Ja sitten Pietari nousee seisomaan. And saying, but I don't give a... I can't say that in church. I don't care, he ja says. Ja sanoi, että mä vois välittää. Hallelujah. Ei kirkossa, mä en kiinnosta enää. I don't care. Mä en välitä. Someone is coming outside of there. Joku on tulossa tuolla. And he was standing up in the boat. Ja hän nousi seisomaan veneestä. And the rest of the disciples said, sit down, Peter. Ja kaikki muut opetuslapset sanoivat, että istu. Sit down. Istu alas. Are you crazy? Oot sä hullu, istu. But it could be Jesus who's calling me. Mutta se voisi olla Jeesus, joka kutsuu mua. I will tell you, sit down. Mutta istu. Amen. That's Amen. How it is in church. When someone saying Jesus is calling, maybe I'm like, sit down. Sua, sit down. Are you crazy? Osa we hullu. Know what we have. We me don't know what we will on, get. Me tiedät, mitä me saadaan. Hallelujah. Hallelujah. But Jesus say, I don't care. Jeesus, ja sit, I've been sitting behind the oars. Sanoo, mua ei kiinnosta. I've been sitting behind the oars for years. Vuosien ajan. I will stand up. Mä nousen ylös. I will take a chance. Mä otan mun askeleen. Hallelujah. Ja mä lähden. Either I will walk water or I will sink, but I will not sit behind the oars Hallelujah. Joko mä kävelen veden päällä tai mä uppoan mun näiden airojen kanssa enää. God is calling so many of you tonight. Jumala on kutsumassa niin monia teistä tänään. Amen. You have Amen. Been sitting in a boat so long. Sä oot istunut siellä vedessä But niin now kauan. It's time to get up. Nyt on aika nousta ylös. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Hallelujah. Hallelujah. When I preach this in Africa. Kun mä saarnaan tätä Afrikassa. You know there are always 10,000. No, not 10,000. Now I was...
preacher. but that there are thousands of kids in the service. Ja on tuhansia lapsia. Hallelujah. We can have between 5,000 and 10,000 children. Meillä oli 5,000–10,000 lasta. And I say, mothers and fathers. Ja mä sanon, että äidit ja isät. What do you see when you see your children? Mitä sä näet, kun sä näet sun lapsen? And they say, what we see are our poor children. Ja me nähdään meidän raukkalapsia. But that is not what I see. Mut se ei ole se, mitä mä näen. They seeing that the children, they are rowing the same boat as they have done. Ne näkee, että ne lapset soutaa samaa venettä, mitä nekin soutaa. And do you know what I see? Tiedättekö, mitä mä näen? And I say, I can see doctors. Mä sanon, että mä näen lääkäreitä. I can see engineers. Mä näen insinöörejä. I can see nurses. Mä näen hoitajia. I can see teachers. Mä näen opettajia. Hallelujah. Hallelujah. Because I'm giving them faith, and I'm giving them vision, and I'm giving them a prophetic word. Koska mä annan heille... Hallelujah. Mä annan heille toivoa, mä annan heille näyn, ja mä annan heille profetiaa, ja mä annan heille rohkeutta. It's time to get out of the boat. On no aika nousta ylös veneestä. Slap your, is that your brother? Onko tää sun veli? No, no, slap him and say it's time to get out of the boat. Läpsäsi sitä ja sanoi, hyppää ulos veneestä. I like it. It's time to get out of the boat. Nyt on aika nousta veneestä. Amen. You can slap me. Sä voit törästä mua. It's time to get out of the boat. Hyppää ylös veneestä. Hallelujah. Amen. Hallelujah. It's time to get out of the boat. On aika hyppää ulos veneestä. Can you slap your neighbor and say it's time to get out of the boat? Törästä sun naapuri ja sanoi, että hyppää ulos veneestä. In the name of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen I nimessä. I can't understand you have been sitting behind the same oar year after year. Et sä oot soutanut samoja airoja vuodesta toiseen. And getting the same result and you asking say why don't we get any results? Sanoen, saaden samoja because tuloksia it's time ja ihmetellen, to walk on water. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, makahara, batria, shiri, jala, brandi, shlibi, jala, maria. And then you say, but Pastor Tommy, I'm not really sure here now. Mä en ole ihan varma täällä tänään. You know, I have this dream. Eks mulla on tää unelma? Can you tell me if this, Pastor Tommy. Voitko sä kertoa mulle, että Pastori Tommi? Can you tell me if this dream is from God? Voitko sä sanoa, että onks tää näky tää unelma? Can I call you tomorrow? Don't call me tomorrow. Ei, älä soita mulle huomenna. Amen. Amen. But maybe I shouldn't ask my neighbors. Mut ehkä mun pitäis kysyä mun naapurilta. Don't ask your neighbors. Ei, älä kysy sun naapurilta. Maybe I should ask the elders in the Pentecostal church. Ehkä mun pitäis kysyä helluntaiseurakunnan. For God's sake, don't ask. Oi Herra, jeesta sentään, älä tee sitä. I'm sorry, but don't. No. But I should ask my sister. Mut ehkä mä kysyn mun siskolta. Maybe I should ask my wife. Ehkä mä kysyn mun vaimolta. Don't ask your wife. Ei, älä kysy sun vaimoltakaan. Don't ask your husband. Ei, älä kysy sun aviomiehen. Who should I ask? Keneltä mun pitäis kysyä? Well, you know, there's only one you need to ask. On vain yksi, jolta sun pitää kysyä. Hallelujah. Hallelujah. I mean, when Jesus was standing up in the boat. Kun Jeesus seisoi veneessä. And disciples were fighting with Simon. Ja opetuslapset potki sitä alas. What are you doing? He's out on the mitä water. Mitä sä teet, Jeesus? He's lost his mind. Hän on sekasin. He's crazy. Hän on sekasin. I mean, what Kullu. Is he doing? Mitä Pietari tekee? Hallelujah. He didn't ask the disciples. Hän ei, Jeesus ei kysynyt opetuslapsilta. The other brothers said, do you think that I can walk on water? Ja muilta tyypeiltä. Do you think this is a miracle of God? Pystyn kävelemään Hallelujah. Veden päällä. Luulet, he didn't Jumalalta. Say, I have to call my mother-in-law. Hän ei sanonut, että mun pitää soittaa mun anopille. For God's sake, don't call your mother-in-law. Oi, Jeesus, että älä soita sun anopille. Are you here today? Ootteko te täällä tänään? Say, but Tommy, who should I ask Mutta if I should Tommy, walk on water? Keneltä mun pitää kysyä, saaks mä kävellä veden päällä? Some of you here now, maybe you want to go to a new education. Nyt ehkä jotkut teistä haluaa opiskella uuden ammatin. A new work. Tai uuden työn. I mean, you want to do something. Sä haluat tehdä jotain. And you have it in your heart. Ja sulla on se sun sydämellä. And you know, there's only one you need to ask. Ja sä tiedät, että on vaan yksi, jolta sun tulee kysyä. Don't ask your neighbors. Älä kysy sun naapureilta. Hallelujah. Don't ask your friends. Älä kysy sun kavereilta. Don't ask your mother-in-law. Älä kysy sun anopilta. There's only one you have to ask. On vaan yksi, jolta sun pitää kysyä. Hallelujah. Hallelujah. And you should say that what Peter said. Ja jos sä sanot se, mitä Pietari sanoi. And what did Peter say? Ja mitä Pietari sanoi? He said, Jesus! Ja sanoi, Jeesus! Is it you? Oletko se sinä? Amen. Amen. And when Jesus said, yes, Peter, ja it Jeesus is me. Sanoi, kyllä se olen minä. Hallelujah. That's Hallelujah. The only question you need to ask. Se on ainoa kysymys, jota sinun tulee kysyä. You're saying God has called me to start the church. Jumala on kutsunut aloittaa seurakunnan. One question you need to ask. Yksi kysymys, mitä pitää kysyä. Jesus, is it you? Jeesus, ootko se sinä? Jesus has called me to apply to the university. Jeesus on sanonut mut, että mun pitää liittyä yliopistoon. One question you need to ask. Yksi kysymys, mitä pitää kysyä. Jesus, is it you? Jeesus, ootko se sinä? I mean, I feel that I should do this financial investment. Musta tuntuu, että mun pitää sijoittaa taloudellisesti One question näin. You need to ask. Yksi kysymys, mitä sun pitää kysyä. Jesus, is it you? Jeesus, oletko se sinä? Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Because if Jesus is saying it's me, koska jos Jeesus sanoo, että se olen minä, then you will walk on water. Niin sinä kävelet veden päällä. Hallelujah. Hallelujah. Then it will be possible. Ja se on mahdollista. Are you here tonight? Do you understand what I'm saying? If Jesus is calling you, jos Jeesus kutsuu sua, whatever storm comes against your life, mitä ikinä myrsky tulee sun elämään, you will, hallelujah, you will beat that storm. Niin sä voitat sen myrskyn. Whatever difficulties is coming in your life, mitä ikinä vaikeuksia tulee sun elämään, you will survive the difficulties. Niin sä selviät ne vaikeudet. Hallelujah. Hallelujah. Even if you need to walk on water, vaikka sun pitäisi kävellä veden päällä, you will do it. Because when Jesus is calling you, koska kun Jeesus kutsuu nothing sua, is impossible. Mikään ei ole mahdotonta. Can you shout hallelujah? Voitko huutaa hallelujah? Amen. Amen. You know there is something in the name of Jesus. Tiedätkö, Jeesuksen nimessä on can jotain. You say that there's something in the name of Jesus? Voitko sanoa, että Jeesuksen nimessä on jotain. Say there's something in the name sano, of Jesus. Siinä nimessä on jotain. There is something in the name Jeesuksen of Jesus. Jeesuksen nimessä on jotain. There is something in the name Jeesuksen of Jesus. Jeesuksen nimessä there on jotain. There is something in the name of Jeesuksen Jesus. Jeesuksen nimessä on jotain. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know everything has a name. Kaikella on nimi. My name is Tommy. Mun nimi on Tommy. And this is Jonas. Ja tässä on Joonas. My wife's name is Karen. Ja mun vaimon nimi on Karen. Hallelujah. Hallelujah. Here we have Mikko. Ja tässä meillä on Mikko. Everything has a name. Kaikella on nimi. Amen. Amen. Your prime minister in Finland, president. Teidän pääministerillä ja presidentillä. She has a name. Täällä rouvalla on nimi. You have the most good-looking president in the whole world. Teillä on prime minister. Teillä on parhaan näköinen pääministeri koko maailmassa. You know, even Putin, he has a name. Joka jopa Putinilla on nimi. Hallelujah. So everything has a name. Joten kaikilla on nimi. Cities, they have names. Kaupungeilla on nimi. Countries, they have names. Ja mailla on nimi. Hallelujah. Hallelujah. Sicknesses, they have names. Sairauksilla on nimi. Rheumatism. Nämä aakkoset. I mean, diabetes. Diabetes. Amen. Cancer. Syöpä. Everything has a name. Kaikella on nimi. Angels, they have names. Enkeleillä on nimi. Demons, they have demons. Demoneilla on nimi. The name of a demon can be deafness. Demonin nimi voi olla kuurous. Guilt. Syyllisyys. Legion. Legion. Legiona. Amen. They can have many names, the demons. Demoneilla voi olla monta nimeä. And you have the angels. Ja täällä on enkelit. You have Michael. On Mikael. Lucifer. Lucifer. Gabriel. Gabriel. Everything has a name. Kaikella on nimi. Gods, they have names. Jumalalla on nimi. You have Buddha. Jumalilla on nimiä, on Buddha. Krishna. Krishna. You know, Vishnu. Vishnu. But there is one name. Mutta on vain yksi nimi. That is above every other name. Joka on ylempänä kaikkia muita nimiä. Hallelujah. Hallelujah. Everything has a name. Kaikella on nimi. But there is one name that is above every other name. Mutta on yksi nimi, joka on ylempänä kaikkia muita nimiä. Amen. Amen. You see, and you can call upon that ja name. Ja sä voit kutsua sitä nimeä. Because everything listen to that name. Koska kaikki kuuntelee sitä so nimeä. When we will pray here tonight, ja kun me rukoillaan täällä tänään, we will not pray in the name of Buddha. Me ei rukoilla Buddhan nimessä. We will not pray in the name of Putin. Me ei rukoilla Putinin nimessä. Hallelujah. Hallelujah. We will not pray in the name of Lahti. Me ei rukoilla Lahden nimessä. We will pray in the name that is above either other name. Me rukoillaan nimeä. Amen. Nimellä, so joka on muuta nimiä ylempänä. If you have a sickness here tonight, jos sulla on sairaus täällä, we will pray in the name of Jesus. Me rukoillaan Jeesuksen nimessä. Because the name of Jesus is above that name. Koska Jeesuksen nimi on ylempänä sitä nimeä. Hallelujah. There is a name on your problem. On sinun ongelmallasi on and nimi. When we pray tonight, ja kun me rukoillaan tänään, we will pray in that name. Me rukoillaan siinä nimessä. Hallelujah. And it's very important because if you want to receive Jesus, koska jos haluat ottaa vastaan Jeesuksen, today is the day of salvation. Tänään on pelastumisen päivä. Maybe you're watching on TV now and you don't have Jesus in your heart. Ehkä sä katsot televisiota ja sulla ei ole Jeesusta sydämessä. Listen to me now. Kuuntele mua nyt. Some times ago, joitain aikoja sitten, it was a friend of mine, he had a campaign. Mun ystävällä oli kampanja. Yeah. It was in Africa. Ja se oli Afrikassa. And at the end of the campaign. Ja sen kampanjan lopussa. There was a girl coming crying. Oli tyttö, joka tuli itkien. And he said, "Why are you crying?" Hän sanoi, miksi sä itket? He said, "I want to receive Jesus that you're talking about." Hän sanoi, että mä haluan ottaa vastaan Jeesuksen, josta sä puhut. And he said, "Why don't you?" Ja hän sanoi, että miksi sä et? And he said, "You know my boyfriend, he doesn't like Jesus." Ja mun poikaystävä ei tykkää Jeesuksesta. And he said, "Well, that's a bad boyfriend." Ne se on siis huono poikaystävä. So she went away. Joten hän lähti pois. The day thereafter. Ja päivää myöhemmin. They said, "Have you heard what happened?" Hän kysyi, että ootko kuullut and mitä said, tapahtui? No, what happened? Ei, mitä tapahtui? You know that girl. Se tyttö. There was an accident. Oli onnettomuus. She's not alive anymore. Hän ei enää elossa. And you know when life ends. Kun elämä päättyy. You never know when. Sä et koskaan tiedä milloin. Thank God. Hallelujah. Kiitos Jumala. You never know when. Kiitos Jumalasta, että can be today, can be 40 years from now. Koska sen päivä voi olla 40 vuotta tästä eteenpäin. You know,
You go up or you go down. Se menet joko ylös tai se menet alas. And this is just a parable. Listen to me now. Ja tää on vaan nyt vertauskuva, kuunnelkaa. And the door opened. Ja se ovi aukas. To the gate of darkness. Se pimeyden. And there was a soul coming down. Portille, ja sielu tuli alas. When that soul ended up in the kingdom of darkness. Ja kun se sielu päätyi pimeyden valtakuntaan. A number of other souls surrounded him. Niin lukuisia sieluja ympäröi hänet. Amen. Amen. And asked him. Ja kysyi häneltä. We don't want to be here. Me ei haluta olla täällä. This is not a pleasant place to stay. Tää ei ole nautinnollinen paikka asua. But do you know the name? Mut tiedätkö sitä nimeä? They can get us out from here. Joka saa meidät pois täältä. And then he said, yes, I know the name. Ja hän sanoi, että mä tiedän sen nimen. Because my parents always prayed in that name. Koska mun vanhemmat aina rukoili siinä nimessä. I didn't never want to pray in that name. Minä en koskaan halunnut rukoilla siinä nimessä. And he said, the name is... Ja se sanoi, että nimi on... Ja se nimi on, ja yrittää sanoa sitä, but he cannot pronounce it. Mutta ei pysty enää lausua sitä. And then the door open again. Ja sitten se ovi aukeaa taas. And there is a woman coming down. Ja on nainen, joka tulee alas. And they are surrounding her and they say, ja he ympäröi hänet ja sanoo, who are you? Kuka sinä olet? Yes, I was on a service today. And mä olin kokouksessa tänään. Something happened. I don't know where I am. Jotain tapahtui. Mä en tiedä, missä mä oon nyt. They're saying you're in the kingdom of darkness. Sä oot pimeyden valtakunnassa. But do you know? No. You know the name. Mut sä tiedät sen nimen. That can help us out from here. Joka auttaa meidät täältä. Yeah, I know the name. Joo, mä tiedän sen nimen. I heard the name today. Mä kuulin sen nimen tänään. And she tries to say the name. Sanoa sitä nimeä. But it's impossible. Mut se on mahdotonta. Listen to me now. Kuunnelkaa nyt. Why? Miksi? Because once you end up in darkness, koska kun sä päädyt pimeyteen, you can call upon Putin. Sä voit kutsua Putinia. You can call upon Krishna. Sä voit kutsua Krishnaa. You can call upon Buddha. Sä voit kutsua Buddhaa. But there is one name you can't call upon. Mut on yksi nimi, jota sä et voi enää and kutsua. And that is the name of Jesus. Ja se on Jeesuksen nimi. Because Jesus means salvation. Koska Jeesus tarkoittaa pelastus. Once you have died. Kun sä oot kuollut. It's too late to come to God. On liian myöhäistä tulla Jumalan luokse. Hallelujah. Hallelujah. So if you are here today. Joten jos sä oot täällä tänään. Amen. Amen. Before we go on with the meeting and pray for you. And if you ennen kuin watching, me jatketaan ja rukoillaan sun puolesta, jos sä katsot lähetystä. And say I want to receive Jesus today. Haluatta vastaa Jeesuksen tänään. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is not here to condemn you. Jeesus ei ole täällä tuomitsemassa sua. Jesus is here to help you. Jeesus on täällä auttamassa sua. Jesus is here because he loves you. Jeesus on täällä, koska hän rakastaa sua. Hallelujah. Hallelujah. So if you are here today, say jos I want to receive Jesus today. Sanoit, mä haluan ottaa vastaan Jeesuksen tonne. Now is the time. Nyt on amen. Aika. Amen. Because here and now you can call upon the name of Jesus. Koska täällä nyt sä voit kutsua Jeesuksen nimeä. Can we have someone playing on the piano? Voisimme soittaa vähän pianoa. Can we just bow our heads, all of us who are here? Voisimme laskea, että me sulkemme meidän silmät ja painaa meidän päätä. Amen. And I will not ask only once. Ja mä kysyn vaan kerran. If you're here tonight. Jos sä oot täällä tänään. And you say, Pastor Tommy. Ja sanot, Pastori Tommi. I want to receive Jesus. Mä haluan kutsua Jeesuksen. I will not call you forward. Mä en kutsu sua eteen. I just want to see your hand. Mä haluan vaan nähdä sun käden. As a sign, as you're saying, I want Jesus in my merkkinä, heart. Merkkinä, että sanot, että mä haluan Jeesuksen mun sydämeen. Hallelujah. Hallelujah. And I will count to three. Ja mä lasken kolmeen. And then I want you to lift up your hand. Ja mä haluan, että sä nostat sun käden. Just hold it for some seconds and take it down again. Pidä sitä muutama sekuntia, että sä voit laskea käden. You're giving the sign, I am koska receiving merkin, Jesus here ottaa Jeesuksen vastaan. Are you with me? Ootsä mun kanssa? One, yksi, two, kaksi, three, kolme. Lift your hand now. Nosta sun käsi. Lift your one hand. Come nosta on now. Yksi käsi. Two hands. Kaksi three kättä, hands. Kolme kättä. Hallelujah. Someone more. Jotain four lisää hands. Vielä. Neljä, five, viisi, six, seven, kuusi, seitsemän, eight, kahdeksan. Some eight, nine, kahdeksan, yhdeksän, something around 10 people. Jotain kuitenkin kymmenen. Hallelujah. Hallelujah. This is the most important decision you have taken in your life. Tämä on tärkein päätös, mitä sä teet sun elämässä. And now we will pray together. Ja nyt me rukoillaan yhdessä. And we will pray with everyone who is here. Me rukoillaan jokaisen kanssa, joka on täällä. Hallelujah. Hallelujah. Can you say after me? Voit sä sanoa mun kanssa? Everybody say, Father, in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. I come to you. Tulen luoksesi. I confess my sins. Tunnustan syntini. And I ask forgiveness. Ja pyydän anteeksi. And I thank you, Jesus. Ja kiitän sua, Jeesus. That I receive you today. Mä otan sut vastaan tänään. As my savior. Mun pelastajana. And my lord. Ja mun herrana. And I invite you. Ja kutsun sinut. Into my life. Elämääni. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If you did pray that prayer today. Jos sä rukoilet on rukouksen nyt. Now you are
saved. Hallelujah. Sä oot nyt pelastettu. Now God will take care of your life. Nyt Jumala pitää huolen sun elämästä. And he wants you to expand your territory. Ja nyt hän haluaa, että sä laajennat. Hallelujah. Shall we stand up together? Nostaa kaikki seisomaan. Shall we stand up together? Nostaa kaikki seisomaan. Robatria shikihi. For in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. We thank you that you are here tonight. Kiitos, että olet täällä. We pray for everyone who is here. Me rukoillaan jokaisen puolesta, joka on täällä. Can you just lift up your hands? Voitte sitten kaikki nostaa teidän kädet. Robatria shikia, you can take it away. Sukumate elidia, rabate eslebedidia, rente kleslebedidia, rabate eridia. Can you just lift up your voice? Voitteko me kaikki nostaa meidän ääni? Start to pray with Jesus. Sukumate eslebedidia. We thank you, Jesus. Kiitetään sua, Jeesus. That your power is here tonight. Sun voima on täällä tänä iltana. We thank you, Jesus, that your Holy Spirit is here. Me kiitetään, Isä, että sun pyhä henki on täällä. And we thank you, Jesus. Me kiitetään sua, Jeesus. That this place is loaded with dreams. Että tämä paikka on täynnä unelmia. With visions. Näkyjä. And I thank you in the name of Jesus. Ja kiitän sua Jeesuksen nimessä. That tonight we will break the fear. Että tänä iltana me murretaan pelko. To do what you have called us to do. Sen tekee sun kutsun täyttämisestä. Tonight we will pray for sick people. Tänään me rukoillaan sairaiden puolesta. And we will pray in the name of Jesus. Me rukoillaan Jeesuksen nimessä. The name that is above every name. Sen nime, joka on ylempänä kaikkea muuta. And we thank you, Jesus. Me kiitetään sua, Jeesus. That your anointing. Et sun voitelu. It is here tonight. On täällä tänä iltana. We thank you that your anointing is here. Me kiitetään, että sun voitelu on täällä. And we're saying Holy Spirit. Me kiitetään, että pyhä henki. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Come tonight. Tuu tänä iltana. And minister to everyone who is here. And we're talking to everyone who is watching from TV now. Me puhutaan jokaiselle, joka katsoo lähetystä. Jeesuksen nimessä, halleluja. God is calling you. Jumala kutsuu sua. To expand your territory. Laajentamaan sun alaa. And when we are praying now, ja kun me rukoillaan we nyt, will pray for you as well. Me rukoillaan myös sun puolesta. We will pray that the power will come upon you. Me rukoillaan, että voima tulee sun ylle. And Jesus is here to heal. Ja Jeesus on täällä parantamassa. He's here to help you. Hän on täällä auttamassa. And the only thing you need to do. Ja ainoa, mitä sun täytyy tehdä, is to call upon Jesus. On kutsua Jeesusta. Name that is above every name. Nimeä, joka on ylempänä jokaista nimeä. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And we know. Ja sitten tiedetään. That every knee will bow. Jokainen polvi. And every tongue confess. Ja jokainen polvi nokkistuu ja jokainen kieli tunnistaa Jeesus. He is the King of Kings. Jeesus on kuninkaiden kuningas. And he is the Lord of Lords. Ja hän on Herrojen Herra. So in his name, hallelujah. Hänen nimessään. We will pray for you tonight. Me rukoillaan sun puolesta tänään. O sola manti shikia rabasharo. Kuna mantria delle. Nostakaa teidän kädet. Shoko ora baria lerere robat leslebedede. Shila ramasandere kia robosalede kiaro. Sholo robosandere beshikia roboshandere. For in the name of Jesus Christ. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. We start to pray for this church. Valitaan rukoilla tämän seurakunnan puolesta. Amen. We pray for the pastor. Ja me rukoillaan pastorin, for his family, hänen perheen, for the leaders in this church, seurakunnan johtajien puolesta. And we thank you, Father, ja me kiitetään sua, Isä, in the name of Jesus, Jeesuksen nimessä. We are calling this church to walk on water. Me kutsutaan tätä seurakuntaa kävelemään vetten yllä. Father, in the name of Jesus, ja me kiitetään sua, Isä, Jeesuksen nimessä, for the vision that you have given them, siitä näystä, jonka sä oot antanut heille. And we thank you, Jesus, ja me kiitetään sua, Jeesus, that we release a blessing. Et me vapautetaan siunaus. That will take this church. Et sä viet tämän seurakunnan. Further. Kauemmas. And higher. Ja korkeammas. And wider. Ja leveämmälle. And bigger. Ja suuremmaksi. And greater, hallelujah. Ja mahtavammaksi, hallelujah. Than it has never been before. Se on mitä aikaisemmin ollut. Amen. Amen. And now we pray for each and everyone who is watching on TV. Ja rukoilen nyt jokaisen katsojan puolesta. I want you to put your hand on the place where you are sick. Haluan, että sä laitat käden sun sairauden päälle. Put your hand on the place where you are sick. Laita sun käsi sun sairauden päälle. If you're watching from TV. Jos sä katsot telkkaria. And now I will pray for you. Ja nyt me rukoillaan sun puolesta. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I pray for you now. Rukoilen sun puolesta nyt. Now is power in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä on voima parantua. So in the name of Jesus. Joten Jeesuksen nimessä. The healing power is touching you now. Parantava voima koskettaa sua nyt. The healing power is touching you now. Parantava voima koskettaa sua nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Be healed. Parane. Be healed. Parane. Be healed. Parane. Be healed. Parane.
be healed. Parane. Someone watching TV now. Joku katsoo lähetystä nyt. And I bind a demon in your life. Mä sidon sen demonin sun elämässä. I bind a bondage in your life. Mä sidon kahleet sun elämässä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I cast out demon of evilness. Mä ajan pahuuden hengen in ulos. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I bind demons of sickness. Mä sidon sairauden hengen. I command them to go in the name of Jesus. Mä käskin lähteä Jeesuksen nimessä. And now you are healed in ja the name of Jesus. Parantunut Jeesuksen nimessä. Jesus is touching one knee now. Jeesus koskettaa polvea nyt. He's touching your body now. Ja koskettaa sun kehoa nyt. There is a cancer drying up now. On kasvain, joka kuivuu nyt. Some of you are watching, you can't walk. Joku jo katsoo, joka ei pysty kävelemään. Mutta Jumala koskettaa sinua nyt, nouse ylös seisomaan TV:n edessä. Ja ala kävellä sun huoneessa Jeesuksen nimessä. On parantumisen aalto, joka on tulossa Suomen ylle nyt. Parantumisen aalto on voitelu nyt. Finland receive in the name of Jesus. Suomi ota vastaan Jeesuksen nimessä. Suomi ota vastaan Jeesuksen nimessä. Se voima lähtee nyt. Jos sä katsot ja sä oot parantunut. Jeesuksen nimessä. Ota vastaan se voitelu nyt. Ota vastaan se voitelu nyt. Ota vastaan sun voitelu nyt. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. And now I can hear in the spirit. Listen, I can hear in the spirit. And you're saying, should I dare to do it? Ja sit sä kysyt, uskallaks mä tehdä sitä? Some who is asking now, Jesus, is it you? On ihmisiä, jotka kysyvät, että Jeesus, oisko sinä? And I can hear from a voice from heaven saying. Ja kuulen äänen taivaasta sanovan. And you can feel it because the anointing is confirming it. Ja sä kuulet, koska se on se, koska voitelu vahvistaa, ja Jeesus sanoo. He's saying, yes, this is me. Jeesus sanoi, että se yes, olen minä. Se olen minä. And I invite you. Ja minä kutsun sinut. Do it now, says the Lord. Nyt sanoo Herra. I've been waiting for you a long time. Mä olen odottanut sua pitkän aikaa. Now it's time to step out of the boat. Astua ulos veneestä. And Jesus is saying, it's me. Mut Jeesus sanoi, että se olen minä. I'm calling you tonight. Minä kutsun sinut nyt. I'm calling you tonight. Tänä iltana. Come out. Tule ulos. Come out. Tule ulos. Come out. Tule ulos. Hallelujah. Hallelujah. And now, listen. Shh. I can hear. Kuulen. I can hear your thoughts. Mä kuulen teidän ajatukset. Someone is saying. Joku sanoo. But if I fail, Pastor Tommy. Entä jos mä epäonnistun, Pastori Tommy? If I fail. Jos mä epäonnistun. Shh, shh. You know. Tiedätkö? I have an answer for you. Mulla on vastaus sulle. When God, kun when Jumala, Jesus, kun Jeesus, called Peter to walk on water. Kutsui Pietarin kävelemään vettä yllä. He knew. Hän tiesi. That he would sink. Että hän oli, että hän uppoisi. Hallelujah. Hallelujah. Still he called him. Silti hän kutsui hänet. Amen. Amen. The important wasn't that he failed. Ja se tärkeys on siinä, että kun sä epäonnistut. The importance was that he took the steps in faith. Tärkeintä oli se, että hän otti sen Hallelujah. Askeleen. Listen to me, and I can hear. Kuulekaa mua nyt. Failure is not a problem for God. Epäonnistuminen ei ole ongelma Jumalalle. Failure is not a problem for God. Epäonnistuminen ei ole ongelma Hallelujah. Jumalalle. Hallelujah. It is when you quit. Vaan se on kun sä luovutat. It when you give up. Kun sä annat periksi. Because then God has nothing to work with. Koska sit Jumalalla ei ole mitään minkäkään hän voisi työskennellä. Hallelujah. And he's Hallelujah. Talking to several of you now. Ja hän puhuu useimmille teistä nyt. You have failed before. Ja sulla oli aikaisemmin uskoa. Says the Lord. Ja taas sanoo Herra. Amen. When I called Peter. Kun mä kutsuin Pietarin. I knew that he would fail. Mä tiesin, että hän epäonnistuisi. Still I called him. Silti mä kutsuin hänet. Hallelujah. Hallelujah. And I can feel the love of God now. Ja mä tunnen Jumalan rakkauden nyt. Just lift up your hands. Nostakaa teidän kädet. If you're sitting before the TV now, just Jos sä istut telkkarin ääressä, niin nosta sun kädet. There's coming an anointing. Koska tulee voitelu, rakkauden voitelu. And that anointing is touching now. Ja se voitelu koskettaa sua. You can feel it in your heart. Sä tunnet sen sun sydämessä. It's like a warm wind. Se on kuin lämmin tuuli. Se on kuin sähkö. Something is touching you now. Joku koskettaa sua nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. In the name of Jesus. So says the Lord. Näin sanoo Herra. I love you. Mä rakastan sua. I love you so much. Mä rakastan sua niin paljon. You never have the doubt on my love. Sun tarvii enää ikinä epäillä mun rakkautta. I'm with you now. Mä oon sun kanssa nyt. And I'm calling you. Ja mä kutsun sua. Come. Tuu. Come. Tuu. Do it. Tee se. Do it. Tee se. Do it. Tee se. Do it. Tee se. If you fail. Jos sä epäonnistut. I will raise you up. Niin mä nostan sut. If you fail again.
will raise you up again. And sooner or later, you will walk on water forever. Because that is your calling. And Satan, I bind you now. I break your chains. I break the bondage. I'm coming against you now. Mä tuun sua kohtaan nyt Jeesuksen nimessä. I bind every demon. Mä sidon jokaisen demonin demon nyt. Jokainen demoni, joka kuulee minua, sidon sinut. Mikä ikinä sinun nimesi on, sidon sinut Jeesuksen nimessä. Ja mä käsken sun tulemaan ulos Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Robosandalaki, roboshenemesikiane, rokoshan. Halleluja. Oh, roboshen. If you want us to pray for you now. Jos haluat, me rukoillaan sun puolesta. Amen. Now is the time. The anointing is upon you. Nyt on aika voitolla sun yllä. Roboshala, the anointing is coming now. Se voitelu tulee nyt. It's growing. Hallelujah. And if you want to be prayed for, I want you to come forward now. Tuu eteen nyt. Hallelujah. There are a lot of people who will come. On come now. Come now. Come now. Tule. Come now. Tule. Come now. Shukura barya shlibiridia. Rabatya shlibiridia. Just keep on playing the same rhythm. Kubaba barya. Shalabarya didia. Rabarya sinya. The anointing is switching now. Shukura barya shlibiridia. There is anointing of love. On rakkauden the love of God. Jumalan rakkauden voitelu. And love of God will touch you. Ja Jumalan rakkaus koskettaa sinua. Ubrandolo rekia shema. Maybe we can have double lines here. Voidaan laittaa kaksi riviä tähän. Lobari, we need some ashes as well. Sura barja shleria, la barja dededea. Lo mamante shididea. Oh mamante sididea, ramante nedea. The anointing is growing. And I command it. In the name of Jesus, Satan. Jeesuksen nimessä, saatana. Satan, I bind you. Saatana, mä sidon sut. I bind you in the name of Jesus. Mä sidon sut Jeesuksen nimessä. I bind you, Satan, in the name of Jesus. Mä sidon sut, saatana, Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. I'm talking to every demon. Mä puhun jokaiselle demonille. I know that you can hear me. Mä tiedän, että te kuulette. I know that you can hear me. Mä tiedän, että te kuulette. And you have no right to stay. Ja teillä ei ole oikeutta pysyä. I bind you now. Mä sidon teidät nyt. And I command you. Ja mä käsken teitä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. To come out. Ulos. Come out now. Ulos. Come out now. Ulos nyt. Come out now. Ulos nyt. Come out now. Ulos nyt. Someone needs to lay hands on her. Jotkut, laittakaa Jarno, laita kädet ylle. Surabatia, Jarno, sukumandaja. Roboshala ramasendele. Commanded to come out. Käske sitä tulemaan ulos. Can we just lift up our hands? Nostetaan meidän kädet. Lift up your hands. Nostakaa kädet. Shukura bar, yes, can we stand a little bit closer? Tulkaa lähemmäs. A little bit closer. Tulkaa lähemmäs. A little bit closer. A little bit closer. Tulkaa lähemmäs. Shiria ramante sininia ramante siliridia. Kuma man, just lift up your hands. The power is coming. Se voima tulee. The power is growing. Shukura man, just lift up your hands. Nostakaa teidän kädet. Suna mantia sininia. Oh, ya shiki. Sing in spirit. Laulakaa jotain hengessä. Sing in spirit. Shukura barja shlabara de de. Shilara rabassa korropo korropo rekebe. Lekina mante sininia. Lomande shiki di di ya ramante shiki. I need ashes to be ready now. Palvelijat, olkaa valmiina. I need them follow me now. Ashes, follow me now. Follow me. Seuratkaa. Follow me. Ashes, follow me. Shukuma mante ninia, Jolara, lamante sininia, sister, in the name sisko, of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen nimessä, mä vapautan sut. Be released. Vapaudu. Be released. Vapaudu. Be released. Vapaudu. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Rama, Tommy, come here now. Shoko Babaria, in the name of Jeesuksen nimessä. Be released. Vapaudu. The power of God is upon you. Jumalan voima on sun yllä. In the name of Jesus. Wait.
The anointing, just lift up your hands, subabat yashikia, rabat yashinidia, lamante sinenia, rabat yashinidia. We thank you, Jesus, that your power to heal is here. Oh, lamante sinenia, romante yashlamante nia, stand up. Shukumabat yashlemidia, rabat sinenia, leshinidia. Let's close your eyes. The Holy Spirit is coming now. Come the Holy Spirit. Come the Holy Spirit. Come the Holy Spirit. Come the Holy Spirit. Come more. Come more. Come with your anointing. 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 In the name of Jesus, I call every demon to go. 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 Touch it. Touch it, Father. Touch it, Father. Chakalabaria. So says the Lord. My power is coming now. Power to heal. Power to go. Power to accomplish what I've called you to do. Go, says the Lord, in the name of Jesus. Shalabati sidini, ramante edini, lomate edini, alabati sia, omate eki, alabati shikia, rabate nenea, loma mama marate sinini, lomate nia. The anointing is upon you. The anointing is upon you. Close your eyes. Close your eyes. Here it's coming. Here it's coming. Take it in the name of Jesus. More, more, more. Feel her, Father. Feel her. Feel her with your power. Feel her. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Mama. So says the Lord. So says the Lord. My daughter, says the Lord. There is a calling upon your life. There is a calling upon your life. And tonight, I'm giving the order. I'm calling you out of the boat, says the Lord. Go now, says the Lord. And you're called to walk with her, says the Lord. You are called. Robatia Shikia. Don't be afraid, says the Lord. Because I will protect you. I will protect you. And I will stay with you, says the Lord. In the name of Jesus. Walk, says the Lord. Wait. One more. No, let her come. Romati Shikia, she's not finished. She's not finished. Close your eyes, Mama. Totally healed, says the Lord. Totally healed. Totally healed. In the name of Jesus, we see full healing into your body. Romati Shikia, full healing into your body. In the name of Jesus. What camera do we have? Hallelujah. You're on TV now, and you can feel the power now in your living room. There's one sitting in a wheelchair. The power is touching you now. And in the name of Jesus, I command you, stand up now. Stand up now. Stand up now. Now you're walking. Now you're walking. Now you're walking. Take it, Father. In the name of Jesus. Totally healing. Totally healing. Totally healing. In the name of Jesus. Sona Matia, Shikia, Rabatia. Wait. One camera again. Biga camera. Listen to me now. Yes.
There are three people watching now. On kolme ihmistä, jotka katsoo lähetystä. Three people, you have a cancer kolme in your ihmistä, body. Teillä on, teillä you on, have, you have a cancer on, in your body. Teillä on syöpä teidän kehossa. And you want to put your hand on the tumor. Laita se käsi sun kasvaimen because päälle. Because the tumor will dry up now. Koska se kasvain kuivuu in nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I curse the cancer. Mä kiroan sen kasvaimen. I'm talking to the cancer. Ja mä puhun sille kasvaimelle. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Cancer, go. Kasvain lähde. On kolme kasvainta. Parane nyt Jeesuksen nimessä. And you can feel a warm wind coming into your life. Tunnet, kun semmoinen lämmin tuuli tulee sun ylle. It's a burning fire. Ja se on palava tuli. And you can feel that the tumor is drying up. Ja se tunnet, kuinka se kasvain murtuu. Totally healed in the name of Jesus. Ja parane täysin Jeesuksen nimessä. Hallelujah. Hallelujah. Amen, mama. Amen. Come on, Robatia Shikia Ramante. We have the pastor's team up here, Shaklate, his kids. Lumantria Shikia Mahate, Late End, Romante Kesile. We're waiting for the music. Romantia Sedia Slabade, Ramante Lenia, Lukumama Mante Sinia, Lashikia Harere, Lumama. Wait, wait. You're watching TV now. Sä katso TV:tä nyt. Your right leg has been broken. Sun oikea jalka on murtunut. And the leg is like this. Ja se jalka on niinku jäykkä. You have it on the side. Ja sulla on se sivussa. And it's paining. Ja se on todella kivulias. Se sattuu. Ja siellä on särkyä. And you can't stand on it. Ja sä voit seisoa sen but päällä. But right now, says the Lord. Mut nyt sanoo Herra. I'm healing your right leg. Mä parannan sun oikean jalan. You can take it down. Sä voit laittaa sen alas. And start to walk. Ja alkaa kävelemään. Because I'm healing you now, koska mä parannan sut nyt sanoo Herra. I'm healing you now, mä parannan sut nyt sanoo Herra. I'm healing you now, mä parannan sut nyt sanoo Herra. I'm healing you now. Mä parannan sut nyt sanoo Herra. Mama, mä parannan. Mä parannan sut nyt sanoo Herra. Mä parannan sut nyt sanoo Herra. Rabatia slamante nenia. Romanti shikia, romanti ashininia. So says the Lord. Näin sanoo Herra. Romanti, I'm not finished with you. Mä en ole päättänyt vielä sun kanssa. You know the future is waiting for you. Tulevaisuus odottaa sua. Tulevaisuus odottaa sua. Tulevaisuus odottaa sua. Tulevaisuus odottaa sua. Run to the future, says the Lord. Juokse sitä kohti. Run to the future, says the Lord. Juokse sitä kohti. Run to the future, says the Lord. Juokse sitä kohti. Run to the future. Juokse sitä kohti. Romanti shikia, be blessed, mama. Be blessed with my power. With my anointing, mun voima, mun voitelu. I'm healing you now. I'm healing you now. Mä parannan sut nyt sanoo Herra. I'm healing you now. Voimassa sun hengen, sua me tarvitaan. Kun sun nimes mainitaan, kahlet lakkeaa, kaiken muuttumaan sä saat. Jeesus, kun sun nimes kuiskaan vaan, niin myrsky varustajana läsnä, kaiken mitä tarvii, Jeesus aina tuo. Täällä teet ihmeitä ilman määrää, kaikki mihin sä kosket, nousee elämään. Kun sun nimes mainitaan, kahlet katkeaa, kaiken muuttumaan sä saat. Jeesus, kun sun nimes kuiskaan vaan, niin myrsky katoaa, kun sun nimes mainitaan. Listen now, the Lord is saying, kuuntele, Herra sanoo, divorce is not the right way.
Ero ei ole oikea tapa. You are living in unforgiveness. Elät anteeksi antamattomuudessa. And the unforgiveness is not something serious. Ja anteeksi antamattomuus on jotain vakavaa. So says the Lord. Näin sanoo Herra. I want you right now. Haluan että nyt. To turn to each other. Käännytte toisianne kohti. Give the forgiveness. Ja annatte anteeksi. And I will restore your marriage. Ja minä ennallistan sinun. You will be happier than ever, says the Lord. Ja olette onnellisempia kuin koskaan ennen. Onnellisempia kuin koskaan. Onnellisempia kuin koskaan. No, wait, one more. Ja yksi vielä. You're watching now. Sä katot lähetystä. And you are barren. Ja sä oot raskaana. Sä et voi olla raskaana. You have tried everything. Sä oot yrittänyt kaikkes. Doctors. Lääkärit. Everything. Kaikki. Still. Silti. Nothing has happened. Mitään ei tapahdu. So says the Lord. Näin sanoo Herra. I will bless you tonight. Mä siunaan sua tänään. I will bless you tonight. Mä siunaan sua tänään. I will bless you tonight. Mä siunaan sua tänään. And my anointing will come over you. Mun voitelu tulee sun yllä. And when the anointing is coming over you tonight. Mun voitelu tulee sun yllä tänään. The result will be. Niin se lopputulos on. That you will conceive. Että sä tulet raskaaksi. There will be a conception tonight. Tulee olemaan hedelmöittyminen tänään. And you will be pregnant, says the Lord. Sä tulet raskaaksi, sanoo Herra. And 9 months from now. 9 kuukautta eteenpäin. A child will be born. Lapsi tulee syntymään. Into my glory, says the Lord. Minun kunniakseni, sanoo Herra. Because you're watching now. Koska sinä katsot nyt. And I'm talking to the husband. Ja mä puhun aviomiehelle. It's time to walk on water. On aika kävellä vetten yllä. It's time to walk on water. On aika kävellä vetten yllä. It's time to walk on water. On aika kävellä vetten yllä. And tonight. Ja tänä iltana. The supernatural will happen. Yliluonnollinen tapahtuu. And 9 months from now, 9 kuukautta tästä, a child will be born. Lapsi syntyy. To my glory, says the Lord. Minun kunniakseni, sanoo Herra. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Robarate shle bede. Robo shala damas. Can you sing something? Voitteko yeah. laulaa? Robarate shle bede dia. Amen. Hallelujah. Kuka vaan lähemmäs. Robarate shle bede dia. Kuka vaan lähemmäs, kestä ei ole saanut rukousta. Kuka vaan ja lähemmäs. Laksossa, pimeässä, en pekäisi mitään pahaa. Paimeneni on isäni, hän on kanssani. Mutta mitään ei puutu, sä pidät minusta huolen, ja isä et koskaan muutu, sä pidät minusta huolen, sä siunaat mua rakkaudella. Pidät minusta huolen. Sä siunaat mua rauhallas. Pidät minusta huolen. Sä siunaat mua terveydelläs. Pidät minusta huolen. Sä siunaat. On isäni, hän on kanssani aina.
valossa, pimeässä, en pelkäisi mitään pahaa. Mutta mitään ei puutu, sä pidät minusta huolen, ja isä et koskaan muutu. Pidät minusta huolen. Kaupungin herra, näiden ihmisten luoja, koko kansamme suoja, sä oot. Toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden yllä, sä oot. Kansamme suoja, sä oot. Toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden yllä, sä oot. Ja maa, enkelitkin taivaan.
saa riemuitkaa. Kiitos Herra. Kiitos Herra siitä, mitä teet täällä. Kiitos Herra, että sä liikut täällä yhä. Kiitos Herra, että sä yhä liikut täällä ja kotikatsomoissa. Tää kokous ei ole vielä loppu. Tää kokous ei ole vielä loppu. Jumala on tekemässä tässä maassa uusia asioita, niin kuin Tommi julisti meille. Meidän täytyy ottaa nyt maa haltuun ja Teemu tulee kohta julistamaan meille jotakin, mitä Jumala on profeetallisessa hengessä hänelle laskenut. Meidän täytyy ottaa nyt profeetallisesti vastaan tietyt sanat ja tietyt asiat ja tehdä tietyt julistukset ja teot. Ja me tehdään se uskossa yhdessä Jeesuksen nimessä, koska Raamattu sanoi, että yksi ajaa pakoon 1000 ja 210 000. Nyt meitä on täällä aika iso joukko paikan päällä, saatikka siellä TV-ruutujen äärellä. Nyt lähdetään yhdessä julistamaan sen mukaan, mitä Teemu, ole hyvä, tuu vaan tänne jo. Jakaa meille lyhyesti, mitä Pyhä Henki hänelle on laskenut tätä aikaa varten, näitä hetkiä varten, näitä kaupunkeja varten, missä me ollaan liikuttu, myös Lahteen varten. Joten nyt ota vastaan se sana, mikä tuolta tulee, ja me yhdessä julistaa ja rukoillaan sen puolesta vielä Jeesuksen nimessä. Joo, Salo on minunkin puolestani. Meillä on hieno ilta ollut tänään, ja Herra liikkuu voimallisesti. Tämä on vaan pientä esimakua siitä, mitä on tulossa. Herra on liikkumassa voimakkaasti tässä maassa. Hän on luomassa uutta. Ja nyt, hyvä ystävä, tämä on niin kuin vähän jatkoa sille, mitä Tommi tuossa puhuu, että nyt on aika nousta ulos sieltä veneestä. Mä oon jakanut viime maanantaina TV7 rukousillassa siitä, mitä Herra puhuu sydämelleni. Mä jaan tästä Kuopiossa. Ja mä konkreettisesti, todella voimakkaasti Herra on näyttänyt, että mun tarvii julistaa tätä kaikkien Suomen kaupunkien ylle rukouksessa. Ja nyt tarvii julistaa myös Lahden ylle. Koko Lahden seurakunnan ylle, koko Kristuksen seurakuntaruumiin ylle. Hassoa, että miten Pyhä Henki ohjaa ja johdattaa näitä tapahtumia.
Tommi puhuu tosiaan siitä, että nyt on aika astua ulos sieltä veneestä. Elikkä olla rohkeita. Se, mitä Herra puhuu mun sydämelle siitä, mitä hän haluaa meidän seurakuntana olla tekemässä tällä hetkellä. Joosua 1:3. Mä sanon ensin, että hyvä ystävä, pimeys on valtaa maata, niin kuin me tällä hetkellä nähdään. Mutta meidän Herramme Jeesus Kristus on kaiken pimeyden vallan ja voimien yläpuolella. Vihollinen yrittää painaa alas sua yksilönä, seurakuntana, mutta Jeesus Kristus on maailman voittaja. Hän on kuningasten kuningas, hän on herrojen herra. Hän on herra sun henkilökohtaisessa elämässä, hän on herra sun perheesi yllä. Hän on herra seurakunnassa ja tässä maassa. Joosua 1:3 sanoo, kuuntele hyvä ystävä, uskova sisko ja veli Kristuksessa. Henkilökohtaisella tasolla ja seurakuntatasolla Herra sanoo meille näin. Jokaisen paikan, johon te jalkanne astutte, minä annan teille. Eli nyt on aika seurakuntana nousta ylös sieltä veneestä. Julistaa rukouksin, ylistyksessä, Jumalan sanan totuudella, murskaksi niitä perkeleen tekoja, millä se yrittää sitoa tätä maata. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Vihollinen yrittää painaa alas, mutta Jeesus Kristus, suurempi on hän, joka on meissä, kuin se, joka on maailmassa. Jokaisen paikan, johon te jalkanne astutte, minä annan teille. Nyt on meidän seurakuntana aika astua ulos veneestä. Hallelujaa! Ja julistaa alueet, paikat kuuluvaksi Jeesukselle Kristukselle. Vihollinen yrittää vallata maata. Mutta tiedätkö, on yksi nimi, joka on kaiken yläpuolella, ihan niin kuin Tommi julisti. Se ei ole kenenkään ihmisen nimi, se ei ole minkään putsan nimi. Se on Jeesuksen Kristuksen ylivertainen nimi. Ja rakas mestarimme kutsuu meitä hyppäämään ulos veneestä. Henkilökohtaisella tavalla, tasolla ja seurakunnan tasolla. Julistetaan Jumalan sanan viitoittamaa tietä. Julistetaan totuutta. Valheen henki on todella valloillaan tässä maassa. Emme voida uskoa poliitikkoja, ei valtamedioita. Se, missä ne valheen hengessä syöttää tällä hetkellä, järkyttävää valetta. Mä en pysty katsoa niitä uutisia minuuttiakaan, kun mua alkaa oksettaa. Se valheen henki on siellä niin voimakas, valtamedioissa. Mutta totuus on ase, vastavoima sille valheelle. Ja Jeesus Kristus kutsuu meitä seisomaan hänen rinnallaan, joka on totuus. Hänen sanansa perustalla, joka on totuus. Minun sanani, minun raamattuni siis sanoo. Totuus on tekevä teidät vapaiksi. Pelko ja valhe sitoo tällä hetkellä ihmisiä. Mutta totuus murtaa niitä vihollisen valheita. Totuus murtaa vihollisen kahleita. Jeesus Kristus on kaiken yläpuolella. Seurakunta, jokaisen paikan, mihin te jalkanne astutte, minä annan teille, sanoo Herra. Nyt on aika astua ulos veneestä, sieltä turvasatamasta, epämukavuusalueelle. Julistaa Jumalan sanaa, seisoa Jumalan sanan perustalla niin kuin se on kirjoitettu. Julistaa ristin ja veren evankeliumia niin kuin se on kirjoitettu. Kun me haluamme nähdä ihmeitä, alkuperäisiä ihmeitä, merkkejä enemmän kuin koskaan meidän sukupolven aikana. Meidän ei tarvitse etsiä niitä ihmeitä ja merkkejä, vaan ihmeiden ja merkkien antajaa, Jeesusta Kristusta. Sillä Jumalan sana sanoo, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka minua seuraavat. Se on automaattinen. Ja Herra kutsuu meitä olemaan lujia hänessä. Herra kutsuu Suomea tähän asentoon. Nyt on leikin aika ohi.
On aika astua veneestä ulos. On aika huutaa pyhän kaikki valtiaa Jumalan puoleen, joka toisen maailmansodan aikana jo pelasti meidät vihollisen käsistä. Isä, me huudamme sinua, kaikki valtias pyhä Israelin Jumala, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me huudamme, me huudamme, Herra, sun puoleesi. Ja kiitos, Herra, että sä armahdat kansaamme. Kiitos, Herra, että sä haluat vielä vuodattaa henkesi ja tulet vuodattamaan voimalla sen tämän kansan ylle. Me kiitetään, Herra, tästä sanasta, kun sä lupaat, että kun me astumme ulos veneestä, kun me astumme jalkamme eteenpäin uskossa ja julistamme ne paikat kuuluvaksi Jeesukselle Kristukselle. Kiitos, Herrat, sanat voimasi langeta, voimasi, pyhän hengen tulesi langeta niin, että vihollisen voimat murtuvat. Me huudamme sua, pyhä kaikkivaltias Israelin Jumala. Me nöyrymme, Isä, sun edessäsi. Niin kuin Herra näytti sellaisen näyn, että pyhän hengen tuleen taso nousi, mutta sieltä nousi ihmispää sieltä tulen yläpuolelle. Se kuvastaa sitä, että jos me kiinnitämme katsemme johonkin ihmiseen, niin tulen taso lähti heti laskemaan. Meidän pitää nöyrtyä, täytyy nöyrtyä pyhän Jumalan edessä. Antaa kaikki kunnia meidän mestarillemme, Herrallemme Jeesukselle Kristukselle. Haluta kulkea hänen pyhän henkensä ohjauksessa ja johdatuksessa. Hän valmistaa meidät, hän varustaa meidät. Pyhä henki nostaa mun sydämelle ne tässä sanat. Kenet minä lähetän? Lähetä minut. Sinä, joka katsot tätä, pyhä henki nostaa nämä sanat tässä hetkessä. Herra kutsuu sinua. Juuri sinua, hänen palveluksensa työhön. Satoa on paljon, mutta leikkaajia on vähän. Kristuksen seurakunta, jokaisen paikan, johon me jalkamme astumme, Herra antaa meille. Hän antaa voimansa tulla ja murskata vihollisen muurit, vihollisen siteet ja kahleet. Nyt on aika nousta ylös veneestä ja julistaa Jeesuksen Kristuksen Herrauden tämän maan ylle. Halleluja! Ja murskata ne vihollisen valheet, se valheen henki, irstauden henki ja pelon henki, joka ihmisiä sitoo. Sillä Jeesus Kristus on Suomen Herra. Jeesus Kristus on Lahden Herra. Jeesus Kristus on pääkaupunkiseudun Herra. Jeesus Kristus on koko Suomen Herra. Me julistamme tätä yhdessä uskovien siskojen ja veljen kanssa. Ja niin kuin Jumalan sana sanoo, yksi ajaa pakoon 1000, 20 000. Kun me yhdessä julistamme, siinä on valtava voima. Jeesus Kristus on Herra ja hän kutsuu meitä kaikkia astumaan ulos veneestä. Juuri nyt antamaan itsemme uhrina, elävänä uhrina, uhrina Herran alttarilla. Jeesuksen nimessä, aamen. Sydämellä on vaan nyt se, Teemu, jaksa tähän mukaan. Me tarvitaan toisiamme. Ja mä jotenkin koen, että meidän täytyy nyt oikeasti todella rukoilla ja nöyrtyä Jumalan edessä. Antaa Mä oon todistanut Loimaalla etenkin ja monissa paikoissa sitä, että miten mä oon kokenut, että mä en ole ollut kelvollinen palvelemaan Jumalaa. Mulla on ollut paljon pelkoja ja paljon ahdistusta ja viime aikoina Jumala on puhunut just tästä, että astu mukavuusalueelta pois. Ja se pelko ei saa estää meitä. Ihmisten mielipiteet ei saa estää meitä. Se, että vaikka meidän läheiset hylkäs meidät, sen ei kuulu estää meitä. Koska me ollaan taivaan isän tyttäriä ja poikia. Me kuulutaan kuninkaalliseen väestöön. Ajatelkaa, meillä on taivaallinen isä. Hän haluaa meitä rakkaudessaan käyttää. Ja hän haluaa, että me vaan tullaan just sellaisena kuin me ollaan. Sanotaan niin kuin te osaat, tässä mä oon. Mitä tahansa sinä haluat minun tekevän, niin mä teen sen. Jeesus, mä haluun. Minä haluan. Siitä rakkaudesta käsin, millä minä rakastan. Jumala, kaikkivaltias Jumala, mun isä sinua. Ja sen rakkauden tähden mä haluan palvella. Mä haluan tehdä sen, mikä isä Jumala sun tahtos on.
Mä pyydän, Isä, että sä vuodatat meidän sydämiin sellaisen rakkauden, että se tekee mitä vain, mikä Isä sun tahtos on. Mä kiitän siitä, että Jeesus sun pyhä henke saa täyttää meidät tässä hetkessä niin, että me ollaan valmiita. Me ollaan rohkeita, vaikka ei itsessämme olla vahvoja. Me tiedetään, että Jeesus Kristus, sä oot voimallinen meissä. Me kyetään mihin tahansa, mihin sinä Isä meidät kutsut. Me halutaan julistaa me omalla elämällä, Jumala, sun rakkautta. Me saadaan tuoda sun rauha, sun ilos ihmisten elämiin. Me kiitämme Jeesus siitä, että sä käytät meitä juuri sellaisena kuin me ollaan. Täytä meidät sun pyhällä hengelläs. Jeesuksen nimessä. Amen. Nyt me tehdään yhdessä julistuksia lahjan ylle. Haluatko sä herätyksen lahteen? Ketkä haluaa herätyksen lahteen? Ketkä haluaa nähdä, että Jumalan valtakunta voimassa ilmestyy tässä kaupungissa? Että ei vaan uskonto ilmesty tässä kaupungissa, vaan Jumalan voima ilmestyy tässä kaupungissa. Amen. Nouse vielä sun paikalta ylös. Nyt me julistaa yhdessä. Me julistetaan tällä laululla ensin ja sitten me tullaan rukoilemaan yhdessä. Me julistaa, että taivaan Isä, meidän suuri mahtava Isä, siunaa tätä kaupunkia. Raamattu sanoo, että toimikaa sen paikkakunnan parhaaksi, mihin Jumala on teidät asettanut. Ja nyt meidän suu, mä aikaisemmin jo puhuin, että se mitä me vapautamme, sillä on vaikutusta ilmapiiriin. Ja tänään me muutetaan Jeesuksen nimessä Lahden ilmapiiriä. Sitä on muutettu historiassa, veljet on tehnyt ja seurakunta on tehnyt tällä hyvää työtä. Nyt me otetaan seuraava askel. Eikö niin? Onko seurakunta samaa mieltä? Lahti ottaa seuraavan askeleen. Kohti suurempaa Jumalan kirkkauden ilmestymistä tässä kaupungissa. Nyt me ihan ensin lauletaan, vähän aikaa yhdessä julistaan tätä. Lahden ylle, me Mikon kanssa johdatetaan rukouksia. Me kaikki osallistutaan. Amen. Amen. Isä taivaan, Isä suuri, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Isä taivaan, Isä me. Suuri, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Isä taivaan, Isä meidän, Lahden kaupunkia kädelläsi siunaa. Siellä syvänä joki virtaa, missä poika julistaan sun suuruutta Lahden ylle. Isä, me julistaan poikasi Jeesuksen nimeä Lahden ylle. Isä, me julistaan, että taivasten valtakunta, se on tullut lähelle. Me julistaan, että taivasten valtakunta murtautuu Lahteen Jeesuksen väkevässä nimessä. Ihan samalla tavalla kuin me Joensuussa tehtiin, ennen kuin me lähdettiin siitä kaupungista, me käytiin sitomassa yksi suuri ja voimakas henkivalta sen kaupungin yltä. Ja sama asia me tehdään täällä tänään Lahdessa.
Me sidotaan se väkevä mies tämän kaupungin yltä, joka on pidättänyt herätystä tässä kaupungissa. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä ja hänen maahan vuotaneessa veressä. Lahden väkevä mies, sinut on sidottu. Sinut on sidottu. Sinut on sidottu tässä kaupungissa. Väkivaltaisuuden henkivalla. Teidät on sidottu tässä kaupungissa Jeesuksen nimessä. Tuhoavat henkivallat, teidät on sidottu tässä kaupungissa Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä ja hänen maahanvuotaneessa veressä. Tuhoavat henkivallat, jotka on aiheuttanut väkivaltaa, huumausaineiden orjuutta, päihdeorjuutta tässä kaupungissa, rikollisuutta tässä kaupungissa, niin pisara Jeesuksen verta tiputetaan tänään tämän kaupungin maaperään ja tämä maa tulee terveeksi jälleen Jeesuksen nimessä. Ja me julistetaan Jeesuksen herrautta tälle maaperälle. Me julistetaan sitä koko kaupunkiin, kaupungin eteläosasta pohjoisosaan, pohjoisosasta takaisin eteläosaan ja tämän kaupungin itäosasta länsiosaan ja tämän kaupungin länsiosasta itäosaan. Jeesuksen nimessä sinun herrautesi, sinun valtasuuruutesi ja voimasi hallitsee tässä kaupungissa. Hallitsee tässä kaupungissa Jeesuksen väkevässä nimessä. Eikä tässä kaupungissa palvota mitään muuta nimeä kuin Jeesuksen nimeä, hänen ylivertaista ja voimallista nimeä. Ja Isä, me kiitämme siitä, että suuri herätys on tulossa Lahteen. Suuri herätys vapautetaan tässä Lahdessa. Lahden enkelit, liikkukaa tämän kaupungin kaduilla. Lahden enkelit, vapauttakaa ihmisiä niistä vankiloista ja sidoksista, että he voivat tulla ja vastaanottaa evankeliumin Jeesuksen väkevässä nimessä. Kaikki estävät tekijät evankeliumin menestymisen tieltä murrettakoon ne Jeesuksen nimessä ja veressä tässä kaupungissa. Kiitos Herra, että myöskin uskovien yhteys ennalleen asetetaan tässä kaupungissa. Kaikki näinen eripuraisuus, uskonnollisuuden henki, joka on vienyt meidät eri leireihin. Mä sidon sen Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä tässä kaupungissa. Tässä kaupungissa uskovat tunnetaan keskinäisestä yhteydestä, keskinäisestä rakkaudesta, veljistä ja siskoista, jotka kunnioittavat toinen toisiaan, tukevat toinen toisiaan, nostavat toinen toisiaan, kannustavat toinen toisiaan, antavat omistaan toinen toisilleen. Sille, joka on puutteenomainen, niin sille antaa se, jolla on. Kiitos Herra, että uskovat pitävät tässä kaupungissa kaikkea yhteisenä. Ja kun yksi jäsen tässä kaupungissa kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät. Mutta kun yksi jäsen tässä kaupungissa saa kunniaa, niin kaikki jäsenet saavat kunniaa. Ja koko seurakunta iloitsee tässä kaupungissa siitä, että Jeesuksen herraus hallitsee ja vallitsee Lahdessa. Kiitos Isä kaikesta siitä hyvästä, mitä olet tekemässä tässä kaupungissa. Kiitos Herra, että sinun kirkkautesi ilmapiiri ja läsnäolo, se lisääntyy Lahdessa Jeesuksen nimessä. Ja rikollisuus vähenee tässä kaupungissa. Itsemurhat vähenee tässä kaupungissa. Perheväkivalta vähenee tässä kaupungissa. Avioerot vähenee tässä kaupungissa. Köyhyys vähenee tässä kaupungissa Jeesuksen väkevässä nimessä. Me julistetaan koko taivaan täyteyttä tähän kaupunkiin. Koko Jumalan valtakunnan suuruutta ja täyteyttä Jeesuksen nimessä hallitsemaan ja vallitsemaan ja johtamaan tässä kaupungissa. Ja Herra, me siunataan tämän kaupungin johtajia ja päättäjiä. Herra, pelasta heidät. Herra, vapauta heidät synnin orjuudesta, jotta he voivat vanhurskaasti johtaa tätä kaupunkia ja näyttää, kuinka Jumalan kirkkaus hallitsee kaupungissa aina hallintoelimiä myöten Jeesuksen nimessä ja veressä. Näin tapahtukoon. Miko, jatka julistamista. Jeesus, me halutaan tässä tunnustaa sulle, että me rakastamme sinua, Jeesus Kristus. Me koroitamme Jeesuksen nimeä, halleluja. Me julistamme kaikille valloille ja voimille, että Jeesus Kristus hallitsee, halleluja. There is no other name, halleluja. Ei ole toista nimeä ylitse Jeesuksen nimen, halleluja. Jeesus Kristus on kuningas ja hän hallitsee, halleluja. Ei ole toista nimeä, ei tässä
tässä eikä tulevassa maailman ajassa ylitse Jeesuksen nimen. Halleluja. Jeesus Kristus on Lahden Herra. Jeesus Kristus on Lahden kristittyjen Herra. Halleluja. Samalla kun me sidomme perkeleen vallat ja voimat, me vapautamme kristityt Jumalan lapsen vapauteen kulkemaan voimasta voimaan, voitosta voittoon. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Halleluja. Suomi, ole siunattu. Jeesus Kristus on Suomen Herra. Halleluja. Suomi kuuluu Jeesukselle. Halleluja. Halleluja. Kiitos Herra. Pyydän vielä seurakunta, nosta sun äänes nyt vielä julistamaan. Nosta niitä asioita ylös, mitä Pyhä Henki sulle puhuu. Ja jos tuntuu, että mielen päälle ei tuu nyt mitään asioita, niin puhu kielillä. Julistaan siunauksia vielä tämän kaupungin ylle. Julistaan Jeesuksen Herrautta tämän kaupungin ylle. Karabos shekerede, kiarabos shekerede. Profetoidaan tämän kaupungin ylle vielä Jeesuksen nimessä. Labrokosso koroto kuarede kessekerede kia. Labrokosso koroto kuarede kessekerede. Lahdessa tulee toteutumaan se, että heikko sanoo, minä olen vahva. Köyhä tulee sanomaan, minä olen rikas Jeesuksen nimessä. Labrokosse keredi kiarabosso korodo. TV-ruutujen äärellä siunatkaa Lahden kaupunkia nyt Jeesuksen nimessä. Nosta sun ääne siellä kotona myöskin. Me tarvitaan muutoksia näissä kaupungeissa. Me tarvitaan uskojulistuksia näihin kaupunkeihin. Meidän täytyy yhdessä julistaa eri puolilla Suomea tällä hetkellä. Kaikki TV7 katsojat, nostakaa pyhät kätenne kohti Lahtea tässä hetkessä. Siunaamalla siunaamaan Lahden kaupunkia Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että tuolla Mäkimontussa, missä aikanaan pidettiin Tsiikin konsertti, siellä tullaan pitämään ylistyskonsertteja, jossa ylistää Jeesusta Kristusta, hänen herrauttaan, hänen kuninkuuttaan Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että tämä kaupunki saa loistaa kirkkaana tämän pimeän ajan keskellä. Jeesuksen nimessä. Korabosse kerele borotokosso korolomo. Liparokosso korodo. Anna vaan sun äänen kuulua. Jeesuksen nimessä. Karabosse kerede. Nyt muutetaan Lahden kohtalo Jeesuksen nimessä. Labrokosse kerede. Me ollaan pää eikä häntä Jeesuksen nimessä. Seurakunta hallitsee maan päällä Jeesuksen kanssa. Labrokosso koroborodi kerelebo. Usko henki nouskoon seurakunnassa Jeesuksen nimessä. Labrokosse keredeke. Labrokosse kerede. Seurakunta, sinun ei kuulu olla enää syyllisyyden ja häpeän alla. Jeesuksen nimessä. Mä vapautan seurakunnan syyllisyyden ja häpeän alta Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Labrokosse kerede. Porakesse keredeke. Labrokosse keredeke. Totisesti se, joka on sanonut, että mä oon heikko. Niin mitä Raamattu sulle sanoo? Mitä Jumalan sana sulle sanoo? Heikoissa hän on väkevä. Heikoissa hän on voimallinen. Sano ääneen, julista, minä olen voimakas Kristuksessa. Minä olen voimakas Kristuksessa. Minä olen väkevä Kristuksessa. Minä kykenen, koska Herra minua vahvistaa. Minä voin olla hänen todistaja, koska Pyhä Henki asuu minussa. Herran henki on minussa. Aina minun kanssani. Minä olen Kristuksessa. Kristus on minussa. Hän on minun voimani. Hän on minun väkevyyteni. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Ja tässä hetkessä vielä vapautetaan armolahjoja seurakunnan ylle, jotta seurakunta voi rakentua Pyhän Hengen virvoittavasta vaikutuksesta Jeesuksen nimessä. Profeetian lahjat vapautukoon ja vahvistukoon tässä seurakunnassa Jeesuksen voimallisessa nimessä. Tiedon ja viisauden sanat vapautetaan tässä seurakunnassa Jeesuksen nimessä. Vahvistu niissä, lujitu niissä, voimistu niissä Jeesuksen nimessä. Parantamisen armolahjat vapautetaan seurakunnan käyttöön Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Henkien erottamisen lahjat vapautetaan seurakunnan käyttöön Jeesuksen voimallisessa nimessä. Kaikkia parhaita armolahjoja annetaan seurakunnan käyttöön. Kielellä puhumisen lahja ja kielellä puhumisen selittäminen vapautetaan seurakunnan käyttöön Jeesuksen nimessä. Ja rohkeuden henki vahvistaa sua käyttämään näitä lahjoja Jeesuksen nimessä. Ota vastaan Jeesuksen nimessä. Ota vastaan tässä hetkessä. Ota vastaan, mitä Pyhä Henki on tekemässä tämän seurakunnan keskellä Jeesuksen nimessä. Myös kotona katsoja, ottakaa Jumalan antamia
armolahjoja nytten vastaan Jeesuksen nimessä, Kristuksen ruumiin rakentamiseksi, Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Ja mun täytyy vaan TV7 katsojille vielä joitakin katsojia. Jäin siellä aikaisemmin miettimään, että minä en muuten anna evankeliumin työhön, kun en ole edes kuullut pääpuhujaa vielä. Nyt sulla on mahdollisuus tehdä se. Nyt korjaa se, mitä sulta jäi tekemättä Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Nyt julistaa Herran suuruutta vielä tämän kaupungin ylle ja tämän maan ylle Jeesuksen nimessä. Halleluja. Nähköön Jumalan suuruuden. Sanotko siihen amen? Amen. Me kiitetään TV7 katsojia, jotka ovat meidän mukana täällä Lahdessa tänään. Eiköhän anneta isot aplodit kaikille TV7 katsojille, kun ovat olleet meidän mukana tämän koko illan. Huomenna kello 16. Huomaa, kello 16. Ei niin 18 niin kuin tähän asti, vaan kello 16. Helsingissä Läkkisepän katu 3 Love Story-seurakunnassa. Tämän Odota ihmettä -kiertueen viimeinen kokous, päätöskokous. Lähde sinne paikan päälle, varsinkin jos olet TV-ruutujen ääressä ja olet Helsingin seudulta, niin tuu paikan päälle. Paikan päällä on aina parasta, vai mitä? Amen. Amen. Eli kello 16 huomenna Läkkisepän katu. Täällä paikalla olijat, käykää vielä kirjapöydän kautta, hankkikaa sieltä hyvät kotiin viemiset teille lukemiseksi, rohkaisuksi. Ja Lahdestahan ei ole pitkä matka Helsinkiin, voi tulla huomenna kokoukseen tai täällä, niin kuin Miko kertoi, teillä on selebraatio täällä kello 16 myöskin, eiks niin? Eli joka sunnuntai, kaikki jotka olette Lahdesta, Lahden seudalta, jos te tarvitte palavan hyvän seurakunnan, niin tässä sinulle sellainen, eikö niin? Amen. Vai mitä sanoo kääntöpiiri seurakunta? Amen, yes. Mahtavaa. Seurakuntia me tarvitaan, jotka elää Jumalan tulessa ja palaa Herran liekistä. Amen. Ja
TV7 katsojat, olkaa voimallisesti siunattu. Haluan siunata teitä Jeesuksen nimessä vielä. Kiitos kaikesta siitä hyvästä, mitä Jumalan armo vaikuttaa tänään TV7-kanavan kautta. Kiitos Herra, että siunaa meidän katsojia. Ja te olette tervetulleita huomenna myös kello 16 katsomaan. Herra parantaa ja koskettaa vielä yhä tämänkin illan aikana siellä kotikatsomoissa. Ja jos sulle ei tullut ihmettä näin, niin odota, että parantuminen tapahtuu. Saattaa tapahtua parin päivän sisällä. Joten ota vastaan sitä, mitä Jumala armossaan vaikuttaa vielä sun kohdalla. Jeesuksen nimessä on voimallisesti siunattu niin täällä kuin siellä ruutujen ääressä. Kiitos kaikille, jotka olitte mukana. Annetaanko vielä kiitos uhri aplodein Herralle? Amen, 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 amen. Kiitos Jeesus. Ylistetty olkoon sun pyhä nimes. Menkää rauhassa, palvelkaa iloite Herraa ja nautitaan hänen hyvyydestään. Niin täällä kuin kotikatsomoissa, Jeesuksen nimessä. Olkaa siunatut. Amen.